toimiko tää puhelinkaan nyt. Mutta tämmöstähän on. Vittu kun nukuttu vielä niin huonosti ja nyt tää kaikki ohjelmat tilttailee. Mä nyt teen tuo vähän muutoksia tuolla kohdassa, mutta ehkä se tästä pikkuhiljaa. Puhelimella sitten. Mulla ei tosiaan tähän kyllä nyt virtapiuhaa, että onko se sitten putslojo, kun tää niin loppu. Katsotaan tuolta. No en mä tiedä kyllä näkyykö tääkään. Ainakaan toi tietokone ei nyt päästä mihinkään. Eli se on nyt, yhteistyö on vähän katkolla tämän tietokoneen kanssa. Mutta. Mikäs toi? No niin. Huomenta vaan Jaana. Teknisiä murheita ja näkyjä jatkuu. Mä en pääse nyt tuolla tietokoneen mihinkään. Eli tietokone on niinku tiltissä tässä vaihteeksi. Mutta tää lähti nyt sitten puhelimella. Huomenta vaan Jani Huovinen. Mä katon tossa, jos mä saan tähän nyt virtaan. Mä en kyllä tiedä mistä mä nyt sitten otan tähän virtaan. Joo, mä annan näitä. Katsotaan nyt, jos sitä tarvii. Joo, huvittaa kyllä. Nyt tämä tietokone niin tilttasi täällä ihan totaalisesti. Voi helvetti sentään. Puhelimen kautta nyt varmin tapa. Mulla oli tuossa ongelmana, kun mä käytin Prism Liveä, ja sehän toimi hyvin, ja kuten Katja sanoikin, kerkesi jo kehu-ohjelmaa, mutta sitten se lakkas toimimasta. Mutta nyt mä en pääse tällä tietokoneella YouTubeen niin kuin ollenkaan. Miettikääpä sitä. Olisiko siellä YouTubessa joku nyt ongelma tänään? Mutta ainakin tämä lähetys nyt näkyy toimivan, niin. Mutta tässä ei pääse, niin kuin tietokoneella ei pääse tonne YouTubeen lainkaan. En tiedä mikä siinä nyt sitten on. No nytkö pääsi? Vai pääsi? Aikamoinen probleema tässä nyt oli. Enkä mä tiedä jatkuuko tää vielä tässä. Mut mukavaa huomenta kaikille. Sehän olisi perjantai. Onko Jaanalla perjantain taideaitta pläjäys tänään? Toivotaan nyt, että tää nyt toimii. Mä en nyt näe mistään. Mä en pääse katsomaan, kun tää YouTube ei tietokone laukasi. Mua hitsi. No nyt tää vähän johonkin hakkasi. Joo. Huomenta kanavalle. Katsotaas. Otetaan nuo epäonnistuneet lähetykset pois täältä. Se oli ihmeellistä tossa mulla, että se niin kun näytti, että se olisi lähetys menossa, mutta mitään ei tapahtunut missään. Ai sulla on parturi. Toikin niin kun vilkkuu täältä tää juttu. Vähän outoa. No niin, katsotaan, jos mä saisin tähän nyt tää oikein kuva. No enpä saa, se hyppäsi ihan jonnekin muualle. En mä tiedä mikä tässä nyt on. Todella rasittavaa kyllä. Joo, ei pysty totakaan niinku muokkaamaan. Ihan. Voi, kyllä usko loppuu kohta Windows. Ei pääse, noihin ei pääse. Se vaan niinku vilkkuu alta pois. Nyt tosta pääse. Ei pääse. Tää on kyllä niin ihme juttu, että tää live mikä pyörii täältä, että mä en pääse ollenkaan tätä nyt muokkaamaan. Tää niinku. No ei tää nyt niin vanha tietokone ole, että se siitä johtuu. Tässä on joku, tässä on nyt joku muu juttu. Joo, ei anna muokkaa tätä ollenkaan. Panas toi kiinni. No ei anna muokkaa tätä ollenkaan. En saa tähän sitä kuvaa. Mä luulen, että on nyt joku YouTube-juttu, että se nyt temppuilee mulla jostain syystä, mutta katsotaan nyt. Eipä tää nyt kovin häppi lähetys. Taas häipy kaikki tietokoneelta. Everything is. Voi vida.
Kokeillaan sammuttaa tuo tietokone, otetaan uudestaan. Ei sano nyt sitäkään tehdä. Mikähän tässä nyt on? Pitääkö hätänapista painaa? Ei päästä sammuttamaan. No sitten pannaan hätänappi päälle. Noin. Joo, joku tiltti iski koneeseen. Katsotaan se. Ai niin, aamupaino oli tänään 109,7. Nyt sammutin koneen ja ei se nyt sitten käynnisty. Oliko se nyt entinen tää kone? Virtaa tulee. Hajosko tää tietokone nyt lopullisesti? Näin muuten saattaa olla. Pimeäksi meni tietokone. Virtaa sinne tulee. Ehkä. Mä tarkistan vielä tuon virtapiuhan tossa. Joo, uusiksi otettiin Pete ja torstai on toivoa täynnä ja perjantai. Ei nyt Jaana, perjantaina on niinku perinteisesti kivaa. Voi vittu. Mutta tää on nyt tämmönen, että mun tietokone ei suostu käynnistyyn ollenkaan. Tää on ihan umpipimeänä. Eli se oli tietokonejuttu sitten, eli nyt ollaan läppäriä köyhempiä sitten taas. Vittu tää on tämmönen tää kevät. Tää on niin kallis kevät, että nyt on virta päällä tuolta ja käynnistynyt saatanan kone. Joi, nyt vilahti jotain. No joo, eipä tässä muuta mitään voi oikeastaan nyt tehdä, kun kyllä siihen vilahti toi kuvakin, mutta ei tapahdu mitään. Katsotaan uudestaan. Joo, siihen vilahtaa vaan toi asus. Ja lähtee pois. Pidetään vähän vähemmän aikaa. 1, 2, 3. Nyt tuli. Pidinkö mä liian kauan pohjassa sitä? Tää on kyllä harmi Nytkö se lähti? Huomenta vaan Miia. Tietokoneongelmia on. Eikä pieniä. Katsotaan se nyt suostus toimii. Mä oon vaihtanut tähän hiireenkin patterit, ettei se siitä ole. Joskushan se tekee tuommoista. Hei, mä sain tietokoneen auki pitkällisten vaivojen jälkeen. Ja lähetyskö piti alkaa periaatteessa tällä tietokoneella, niin 7:45, niin se on se puoli tuntia mennyt tässä. Nyt se tekee tonne tuommoista. Älä tee tuommoista. Hiiri lähti seikkailemaan. Tänään olisi kyllä joo kiva päivä kuvailla noita kaiken näköisiä luonnon tapahtumia. Kukathan nyt on lähtenyt keuluun ihan tosissaan. Katsotaan, jos tosta ei pääse tonne eikä tosta pääse tonne. Mites teillä muuten viikonlopun suunnit? Itse ajattelin yllätys käydä kuntosalilla ja toi pitää ottaa tosta pois, se tekee virheitä. Noin. Noin. Katsojakulma on kyllä aika huono. Mä en itse tykkää tässä alaviistokuvasta, mutta tässä nyt ei
Tässä ei nyt kauneus ole etusijalla tässä lähetyksessä. Katsotaan, jos tosta nyt pääsis. Noin. Ja nyt ratkaiseva napsautus. Naps! Oi, sehän onnistui. Ja tonne laitetaan nyt toi uutta rautarunnarikanavalla ja äkkiä tallennus. Ja nyt toi kuvake vielä, kun saisi tuo. Noin. Näin. Eikö tämä ole hyvä siinä mielessä tämä aamun lähetys, kun tässä oli ongelmia, niin sitkeimmät sattilaiset jakso odottaa, että ongelmat hoitetaan. Hätäisemmät ne lähti jo muihin maisemiin. Tämä on sitkeiden lähetys. Ja nyt jälleen tietokone tilttasi. Joo. Miesot kyllä jaksoi odottaa. Joo, eihän tuossa montaa minuuttia, mutta ei näille piruakaan tee näille ongelmille. Että ne tulee, siis eilen kun mä käytin tietokonetta, kaikki toimi loistavasti. Mä tein tiedot tähän lähetykseen ja kaikki toimi moitteettomasti. Mutta sitten kun mä yritin tuossa laittaa se lähetyksen aamusta, se ilmoitti, että kamera on muussa käytössä ja sitten mun piti aika monta ohjelmaa tuosta käydä läpi ja niin edespäin ja siltikään se ei suostunut toimimaan. Kajausot ongelmat on tehty ratkaisevaksi ja maltti on valttia. Näin se on. Ei tässä ole Laitetaanpas nyt tää tilaajille vaan 15 päivää tilanneille, niin tämähän on tärkeä juttu laittaa. Noin. Se tuli siihen. Älä tee tommosia ääniä. Älä tee tommosia ääniä. YouTube saa valita mainokset ja tasaisesti. Morjes vaan Goldmani, tästä se kesä alkaa, sortsit jalassa. Joo, en tiedä, tänäänhän vissiin on kylmempää ja viikonloppuna taas tulee lunta tupaa ja jäitä porstua. Morjesta vaan Sepolle. Noin Seppo, ongelmat on liki selvitetty tässä. Mulla on tietysti toi nyt mäpä teen tässä nyt tämmösen pikkuliikkeen. Noin. Pannaan toi tietokone nyt kiinni, kun mä sain tuolta nuo asetukset kohilleen, niin ei osu noihin näppäimiin, mutta olipa haastava aloitus tänään. Mutta onhan se selvä ollut, että mulla on nämä koneet ollut, koneet tilttailu. Äijä tilttasi tässä kuukausi sitten ja koneet on tiltannut pitemmän aikaa, että pitäisi uusia koneet, mutta se on rahasta kiinni, ei mulla ole varaa nyt ostella mitään koneita. Puhelin alkaa olla vetää viimeisiä, se on Samsung S21 Ultra, että sekin on niin kuin periaatteessa 4 vuotta vanha. Nythän on tullut jo S25 vissiin, vai tuliko se helmikuussa? Mutta jos miettii sitä, niin onhan sekin tiensä päässä. Tässä ei pysty sitten ääniä säätelemään. Kuuluuko tämä hyvin tämä nyt? Sen voitte kertoa. Että miten hyvin kuuluu tämä lähetys. Tässä ei voi säätää sitä nyt, kun mä otan puhelimella. Tähän on oikeastaan aika hyvä sitten tässä kohtaa. Kuuluu hyvin, no niin. Joo. Joo, hyvä, että kuuluu. Tässä oli isot probleemat, että sanoisin näin, niin kuin Jaanakin muistaa tästä StreamYard-ohjelma, niin ihan paska se on kyllä. Et silloin kun sitä maksaa sen kuukausimaksun, niin se ei toimi yhtään sen paremmin. Ja sama se on tässä Prism Livessä, että kun mullakin oli tuossa vähän säätöä siinä, niin se kun tilttaa, niin et mitään pysty tekemään. Pitäisi vaan ottaa ylläpitoyhtiö, kontakti eteenpäin. Se oli siinä sitten toi taas. Mutta. Tästä muuten kun katsoo kuvassa, niin mulla on naama punainen ja sen verran voi sanoa erittäin hyvin sanotulle, että se ei johdu välttämättä mistään taudista tämä naaman punotus, vaan se johtuu siitä, että mä olin tuolla eilen ulkona istujat ja aurinkoa ulkona, niin siitä tämä punotus johtuu, että ei ole mitään elimellistä vaivaa tässä punotuksessa. Joo, mutta ikä muuten näkyy kaulasta aina, kun tulee ikään, niin alkaa tätä kaulakurppaa tulemaan. Vaikka mullakin on paino pudonnut tuonne Sepolle tiedoksi 109,7 oli aamupaino, niin tätä kaulakurppaa, no sekin voi vaikuttaa, että sitä tulee, mutta tämä on se
naisten ja miesten juttu. Jaana tietää. Kaulakurppa tulee. Ja en mä tiedä, onko siitä sen kummempaa. Tuleeko meistä vanhemmiten kalkkunoita? No, en voi olla. Mutta joo, sille ei oikeastaan mitään pysty. Et sen takiahan on keksitty varmaan tämä poolopaita, että kaulakurpat menee piiloon. Mutta se on iän tuomia juttuja ja ei se nyt ihan laihoille varmaan tuu, mutta jos on vähänkin sitä ylipainoa ollut matkan varrella, niin on se kyllä näkyy noilla hetkinen, sen takia muuten varmaan on kauluspaitakin keksitty miehille, ettei tuo kaulakurppa näy. Mitäs Pete on mieltä? Onko Petellä on kaulakurppaa tullut? Pete tykkää StreamYardista. Joo, niin kauan Pete, kun se toimii hyvin, niin se on hyvä, mutta sitten kun se lakkaa toimimasta. Vanheneminen on hyvä asia. Se on ihan luonnollista jo, ei siinä mitään sen ihmeellistä. Nuorille tiedoksi vaan, että tämmöisiä voi tulla sitten, kun ikää tulee tämmöisiä, mutta ei ne nyt haittaa. Ei se nukkumista ainakaan haittaa, enkä tiedä haittaako se mitään muuta. Mutta Pete, semmoinen StreamYardin kanssa, kun siinähän on se ilmaisversio, niin sehän toimii kohtuullisesti. Miia on jäsen, on 15 kuuta, näin se aika menee. Seppo, se on kyllä laihoillekin mummoille tulee. Jaana maksoi 630 ja aika paljon joo. Petelle tiedoksi, että silloin kun sä maksat siitä StreamYardista, niin sitten se lakkaa jossain kohti toimimasta. Niin mulle kävi ja Jaanalle kävi. Eli Pete vetelee menemään ilmaisohjelmiin, niin silloin se ehkä toimii. Katos, Timelessikin on paikalla. Miten Timeless on koko viikon ollut kateissa? Onko Timeless niin, ettei se tule selvinpäin lähetykseen, vaikka tämä ei ole Rappio live edes? Vai tästäkö se alkaa taas viikonlopun sattailut? Pete sanoi, että on vielä nuori mies. No niin, Pete on kyllä nuori. Petehän on nuori, ikinuori. Joo, ihmiset pelkää vanhemmuutta, mutta sittenhän pitäisi pelkää keski-ikää ja pitäisi pelkää nuoruutta ja aikuistumista. No aikuistumista moni varmaan pelkääkin, se tuo vastuuta, mutta mä en oikein tiedä. Joku kysyy, että oletko täysin parantunut, niin kyllä mä sanoisin, että mä oon ihan parantunut nyt. Pitkä projekti tämä oli ja vielä täytyy hieman varovainen olla tuossa, ettei nyt kolmiloikkaa en lähde vetelemään enkä korkeushyppyyn, mutta hyvä muuten sanoisin, että eilen kävin tuossa aikamoisen lenkin tekemässä, aurinkopaisto ja fokeli tsungas ja sanoisin näin, että tuntupa hyvältä. Ja tänään sitten tuossa kun heräsin, niin takareidet on hipeät ja etupohkeet ja mitkä noin nyt on, etupohkeet. No joo, tiedätte mitä mä tarkoitan. Eli Miia on tänään 38 vuotta. Tänä vuonna. Niin, Miia on mua 30 vuotta nuorempi. Aika tarkalleen, joo. Ihan ei mene, ei, mutta Rummokolla meneekö Miia vankilaan? Miia taisi saada vapautuskortti, vai mikä se monopoli se on? Vapaudu vankilasta kortti. Aika pahasti toi StreamYard vei Jaanalta kusetti rahat ja mulla ei, mä ei pysty sitä maksamaan, mun kortilla ei pysty sitä maksamaan, mutta vietit sapattiin YouTubesta viikon keväthommia. En mä tiedä mitä sä oot menettänyt YouTubesta, ainakaan mun kanavalla ette ole mitään menettänyt, eihän täällä tapahdu mitään. Tää on vaan tämmöistä tyhjänpäiväistä lässyttämistä. Täältähän voi taimis olla vuodenkin pois, niin eihän täällä mikään muutu. Äijä vanhenee, mutta muutenhan jutut on samaa paskaa kuin aina ennenkin. Siinä mielessä. Mutta mä en tiedä, mitä sä oot muilla kanavilla menettänyt. En osaa siihen sanoa. En tiedä YouTube-kuvioita. Muakin kiinnostaa enemmän kyllä tää kevät tässä.
kevättä, mutta en sen kummemmin yksityiskohtia kerro. No mitäs Taimlesi, sulla meni viikko, että olitko sä kopsuttamassa vaan multaista puutarhaa vai kävitkö myös kopsauttamassa kultaista puutarhaa? Tän voit kertoa, se ei ole niin paha asia. Kumpi oli Taimlesi? Mä otan kahvikupin nyt. Ja kumpi oli Taimlesi tällä viikolla? Oliko multainen puutarha vai kultainen puutarha? Sitten mä katsoin, jos mä saan tämän puhelimen vielä latinkiin tuohon tietokoneelle. Morjesta Katti, kyllähän tää tästä lähti, vaikka ennusmerkit oli aika huonot. Saisinkohan mä tolla virtaa tietokoneesta? Tää on niin saatana piuha sitten taas. Puh. Ei. Tosta ei saa. No eikä se nyt voi sopia. No niin, toi meni tonne. Tässä menee ihan urheiluksi, kun tää säätelee. Noin, virta tuli päälle. Oi. Ette pääse minusta ihan vielä eroon näköjään. Tällaiset puutarhat kaikki tärkeitä, ne hoidellaan. Pete laittaa 3. tippu. Mä otan tosta kupin kaffetta. Sitten mä otan yllätys aamupalan. Ai tässä on lappu, että tiskikone päälle. Täytyyhän sekin sitten laittaa. Otetaan tämmönen sitten. Mä oon joskus Temusta ostanut tommosen puhelintelineen. Tässähän se pelittää aika hyvin. Sitäkin vois vähän tietysti säätää. Ui! Noniin. Menikö se liikaa? 1 pykälä liikaa. Noin. No niin, hei. Tämmönen. Tiedättekö mikä tämä on? Sanoppa Petri Hourula, mikä tämä on. Ja kohtahan toi pääsiäinen tulee, et siinä mielessä, mutta Jaana Lotto puutelee, että lähdetään ulos, mutta vielä toinen kuppikaan. Joo Pete, onko siellä pohjoisessa tämmöisiä näkynyt? Tietääks Miia mikä tämä on? Eemelisen lukkonsa kanssa heiluu. Suklaatipu. Joo, kyllä. Tää on suklaatipu. Oi. Eemilillä on elämässä 2 tärkeää asiaa. Jääkiekko ja tubettajien seuraaminen. Mutta voitaisiin Eemeli saada siihen joku 3. asia. Joo, suklaata. Tää on tosta Tallipihan myymälästä tää tipu.
Tauon jälkeen suke sylkiskeli hyvin. Joo, tänäänkin aurinko paistaa, mutta kylmennyt on ilma aika lailla. Eilen oli kyllä loistava ilma. Tuli käytyä käveleen tosiaan. Ihmiset oli hyvätuulisia ja muuta, kun aurinko paistoi. Mutta onneksi tulee kylmä, että se olisi kauhea, kun terassit aukeaisi nyt, niin voi että taas sitä menoa. En tiedä voittaako Ilves, mutta katsotaan, jos Jokerit pääsis pääsarjaan, niin sitten on jotain seuraamista. Emil, sä oot hyvät kelis, voisi olla kolmas asia sitten. No. Kyllä Emilillä on suppea toi valinta. Entäs Emeli keväisen puutarhan kupsuttaminen? Taimesi äsken just leveili, että se on kupsuttanut multaisen puutarhan ja kultaisen puutarhan. Niin miten se Emeli, kumpi puutarha olisi sulla niin lähinnä sydäntä? Seppo sanoo, että kannattaa lopettaa Jokerin noususta ressaaminen. No mä en kyllä ressaa tippaakaan, mutta ei mulla siis mitään. Jos ei nouse, niin on nousematta Seppo, ei se mua ressaa. Ei mua oikeastaan ressaa nyt mikään, kun sain tän paskahalvauksen ohi tässä menemään, niin ei muuten mikään ressaa. Pipo lattia sängyn viereen, niin ilmestyy suklaamunia, vaan mitä? Tässä on nyt sattiminen niin nopeasti tässä puhelimella, mutta näkyy kohta uudestaan. Joo, ei ole kyllä mitään ressiä tällä hetkellä. Mulla ei oikeastaan ole nykyisin ressiä, kun tiedätte, kun on päässyt tuosta työelämästä pois tänne eläkkeelle, niin ressit loppu Seppo sinne. Että mä en vaan jaksa mitään turhanpäiväisiä asioita miettiä, ei mulla ole ressiikään. Työelämässä on pakko miettiä semmoisia asioita, miten haluuko sitä työnantajan tai ympäristön paine tekee, mutta tälleen eläkkeellä ei ole mitään. Oli kukko käy munimassa siihen pipoon. Miia sanoi, että ei ole ressiä, ei. No joo, Miialla aika ajoin kyllä jonkun asteista ressiä on ollut havaittavissa, mutta mulla ei kyllä ole. Mua noi pelit niinku englannin pelit mä tykkään nyt katsoa, mutta ei nyt millään tavalla mua ressaa kyllä. En mä koe mitään ressiä. Työttömillä voi kyllä olla noin hallituksen päätökset stressaavia. Tuossa kun kävelin eilen, niin aika hyvin leskenlehtiä näkyi tuolla tien varressa. Ja leskenlehtikin on myrkyllinen, jos ei Seppo tiennyt, niin älä mene sieltä hakemaan nyt salaattiaineksia. Eli se on myrkyllinen kasvi. Eli leskenlehti aiheuttaa maksaongelmia ja niin edespäin. Et niitä ei kannata syödä tienposkesta. Monet asiat muutkin tietysti aiheuttaa maksaongelmia. Ei me sitä runnaria ressaa, kyllä me pärjätään, ainakin vie pärjät. Mä en tiedä, että on Emelilläkin kuulolaite jotenkin vinossa nyt. Tai mihin sä oot Emeli sen kuulolaitteesta työntänyt, kun mä juuri sanon, että ei mulla ole mitään ressiä mistään. Niin, sä et sitä niinku kuule, niin sulla on nyt jotain kuulolaite työnnetty väärään koloon niin sanotusti. Mut joo, ei kannata Emeli siitä ressaa, vaihdat sitä kuulolaitteen mikrofonia, hyvä pesasta siinä välissä. Seppo, sä oot aika paljon syöttöä tienposkesta kasvia.
Löysitkö yhtään tölkkiä, oliko köyhää seutua? Tiedätkö mitä, Taimes? Mulla ei ollut pussi mukana. Eli siellä on näin pari tölkkiä ja kyllä harmitti, kun 30 senttiä meni ohi suun. Toinen tölkki oli vähän rutistettu ja se oli siellä likaisessa ojassa ja toinen tölkki oli vähän olisi vaatinut kiipeilyä. Mutta mulla ei ollut pussia mukana, niin mä jätin ne sitten jollekin toiselle. 30 senttiä menetin tuossa Taimes eilisellä kävelyllä. Mulla on yleensä takataskussa semmoinen pussi, minkä mä oon taittanut sinne ja pysyy hyvin mukana, mutta nyt sitä ei ollut. Että meni perseen rapsuttamiseksi vaan, kun etin sitä pussia, mutta eihän se mitään. Kivahan se on takapuolta rapsuttaa välillä. Vai mitä, Emeli? Aurinko paistaa ja fokelit sumua. Mutta 30 senttiä menetin. Suuri pettymys oli tässä kohtaa. Tämä on ollut kyllä niin kallista ja nyt kevät tässä. Niin paljon menoja ja tuolle sairaalaan kyllä 400 €, niin. Mutta siinähän ei maksettu sairaalan ruuista, että siinä mielessä. Ja perkele mua harmittaa tuossa sairaalan reissussa, että mulla on napa vähän vinossa. Mitäs Pete tähän sanot? Napa on jäänyt vähän vinoon, kun on siitä tökkinyt letkuun sisään. Niin en tiedä korjaantuuko se tossa. Paljonko suuri kuulolaite maksaa? No Taimesi on siinä asiantuntija. Kysyt Taimesilta, se tietää nämä asiat. Ja pattereiden vaihtoaikataulut. Erittäin hyvin kysyt, onko vatsa toiminut hyvin. Joo, aamukakka tuli ihan liukkaasti. Kyllä. Ei ollut ripuli eikä ollut tappipaskaa. Että on ollut semmoista kohtuullista kakkaa tullut. Ihan hyvin on toiminut. Eikä ole tarvinnut pissallakaan käydä pahemmin yöllä, erittäin hyvin sanottu. Että nämä on toiminut kyllä ihan ok. Ei ole. Siinä sen puolesta sanomusta. Taimes sanoi, että huppari huppu, hyvä hätäpussi. Ei kun tekemään potilas vain navan vinoisuudesta. No en mä tiedä, onko siinä tässä iässä mitään väliä, mihin suuntaan se sojottaa. Sehän voi olla, että tuo turvetus vielä kestää jonkun aikaa. Mä tuossa on vähän niin kuin kuullut semmoiselle, jolla on tämmöinen pitkä projekti ollut tässä, niin ne kertoo, että 2 kuukauttakin voi olla semmoista turvotusta tuossa. Nohan mulla on mustelmatkin vielä jäljellä, mutta on ne nyt, ei ole vielä kellastunut, mutta on ne jo haalistunut. Eli se kestää se turvotus siinä jonkun aikaa, mutta en mä tiedä, onko se mitään merkitystä, kun mä en ole silleen ulkonäköorientoitunut. Eli toi ei ole mulle sillä tavalla, mutta huomasin vaan, että napaa vähän vinossa, kun pistin tonne sipikorttiin tuohon. Mulla on se yksi tikki siinä vähän auennut. Ja se ei haittaa nämä vinoja, iän tuomaan ekstraa vinoudet, joo, niin on. Onhan mulla nämä hampaatkin, kun halot liiterin nurkas, ne on aina ollut tämmöiset ja nämä on aina ollut tämmöiset hampaat, kun halot liiterin nurkas, mutta tää on persoonaa, mä tykkään näistä, että kamalan näköistä, kun nuo ihmiset käy laittaa tekohampaat suuhunsa ja sitten se on semmoinen tasainen tekohampaat. Olisi kauhean näköistä, kun mulla olisi tasaiset hampaat, että tämä harvuus sopii mulle hyvin ja muutama syömähammas tässä vielä on ja niillä vedetään menee mitä saadaan. Elikäinen kauneus haittaa, 5-numeroinen sun. Joo, ei se mua kyllä haittaa. Kettu vinossa sanoi. En tiedä mitä ne muuta on tuolla ronkkinut. En osaa sanoa. Erittäin hyvin sanottuhan tietää varmaan. Olisiko ne se jotain muutakin ronkkinut? En mä oikein tiedä. Se on vähän paha kun ne nukuttaa, niin ethän se tiedä mitä ne hommaa siellä. Voin ottaa valokuvia jonnekin ja vaikea sanoa mitä siellä on touhuttu. Parempi kuin ei tiedä. Jansat kettu vinossa ja kapineen. Mutta ei ne siinä karvoja ollut leikannut kuitenkaan. Et periaatteessa olisi voinut seivaa samalla, vai mitä Emeli? Eikö toi jos alapää seivaus voinut samaan hintaan kuulua? No nyt se on muuten helpompaa, kun mulla on maha pienentynyt, niin nyt näkeekin vähän mihin seivailee.
Tämmöiset puolisolla vaihtelee. No en mä tiedä kuinka paljon ne puolisot sitä napaa kattelee, en osaa sanoa. Vai onko se Taimlesi sulla, että se avekki aina sormea pyörittelee navassa? No joo. Mä en ole niin napakeskeinen, niin se ei haittaa millään tavalla. Mut on vähän silleen rupsahtaneen näköinen. Mä nukuin aika huonosti viimein. Jotenkin ei vaan unta saanut. Ja sit jos sain, niin se oli semmoista katkonaista, että en tiedä. Mä katsoin vähän liian myöhään telkkaria eilen. Olisi pitänyt 9 mennä nukkuun, niin olisi nukkunut hyvin, että se on kumma toi uni, kun tuossa jo 7 aikaa rupeaa haukottaa. Ja sitten kun se ei siihen reagoi mitenkään, 9 sitten väsyttää jo enemmän eikä siihen reagoi. Sitten kun valvoo tonne 11, niin eipä saatana saa unta sitten. Et se on kyllä, tämä ihmisen elimistö on kyllä aika tehty meille aika ilkeäksi. Eli onko se tarkoituksella suunniteltu tämmöiseksi, pientä kiusaa tekee koko ajan. Mutta tämmöistä tämä on, ei tää sen, elämähän tää vaan on. Me ollaan juteltu siitä tämän elämän tarkoituksesta, että ollaanko me edes olemassa, millä sen todistaa, ei kyllä millään. Eli lasketaan tuosta 10 miljardia vuotta eteenpäin, niin milläpä todistatte, että olet täällä edes ollut olemassa, et kyllä millään. Kuten ei aikaisemmatkaan olijat voi todistella. Eli aikajänne on täys pitkä, niin aikajänne on tarpeeksi pitkä, niin se elämän olemassaolon todistaminen vaikeutuu aika rajusti. Sitä ei pysty sitten todistamaan. Eli olemmeko me edes olemassa? Mitäs Jaana, tuntuuko, että olisit olemassa? Mutta sitä ei voi todistaa. Itselle voi todistaa, mutta ne kanssaolijatkin kuuluu siihen omaan maailmaan. Eli periaatteessa niiden todistusarvo on aika huono. Eli jos Jaana kysyy vaikka Taimlesilta, että olenko olemassa, niin Taimles voi sanoa, että todennäköisesti olet. Mutta Jaana, Taimlesikin kuuluu sun omaan elämääsi, eli omalla tavallaan Taimlesin mielipiteet on jääviä. Eli pitäisi saada joku oman elämän ulkopuolelta todistaa, mutta sehän on mahdotonta. Jos sä ajattelet, että sä oot olemassa omasta mielestä, että jos sä haluat, että joku todistaa sun olemassaolon, niin se pitäisi tulla ulkopuolelta. Mutta silloin kun se tulee sieltä ulkopuolelta, niin silloin se on osa sun elämääsi, eli todistusarvo putoo saman tien. Eli tämä on vähän sama kuin nämä avaruusjutut ja muut, niin jotkut asiat on semmosia, jossain kun mennään jonnekin pikkuosiin ja niin edespäin, siellä on semmosia juttuja, mitkä on olemassa, mutta silloin kun ne havaitaan, ne ei enää ole olemassa. Eli Tämä on niinku aika selkeä juttu ja Sepon mielestä on typeriä horjunut. Seppo, jos et sä ymmärrä sitä, niin eihän minä sille mitään voi. Mutta on tää semmosiakin varmaan paikalla, jotka ymmärtää mitä näitä asioita. Jaana sanoi, että Otto huomaa. Nyt Jaana, Ottokin on sun elämässäsi. Esimerkiksi mun elämässä Otto ei ole olemassa. Eli niinku, tämä pointti on se, että meidän elämässämme, mitkä on olemassa, niin ne on meidän omassa elämässä ja sen ulkopuolisista me emme tiedä. Jaana voi sanoa, että Otto, mutta sitä mä en voi sanoa, että onko Otto olemassakaan. Tai joku, joka ei Jaanaa tiedä. Eli tämä on vaikea juttu ymmärtää. Ja Sepon mielestä typeriä horinoita, mutta Seppo, tämä on avaruudesta, puhutaan samoilla jutuilla ja niin edespäin. Jos ei joku ymmärrä, niin tekeekö se jutus typeryyden? Toiset jotkut uskoo vain, jos itse näkee, totuus kuitenkin on ihmisen silmä on helppo huijata. Joo, siinä on semmoinen juttu, että toi totuus, mitä me nähdään, niin me nähdään vaan se, mitä aurinko meille heijastaa. Eli tämä on näin, tämäkin on valitettavasti aurinko tekee. Vetoset ajattelen siis olen. Niin, se oli tämän oma käsitys Aleksis Kiven, mutta
Joo. Aleksis Kiven ajatus, mutta se oli hänen omassa elämässään. Ei Aleksis Kivi tiennyt esimerkiksi Petri Hourulasta yhtään mitään. Eli Petri Hourula et ollut Aleksis Kivelle olemassa, mietipä sitä. Ei tule kaulakurva vanhuus yksi. Joo, Sepollekaan ei tule. Muistelet sitten, kun naamaripäässä istut 70-vuotiaana siellä kellarissa, niin naamarin alta heltta heiluu. Muistele tätä keskustelua sitten. Joo. Ajattelen siis olen. Ei se ole, oliko se Aleksis Kiven sitten, niin. En muista kenen se oli. Eli sekin vanha fraasi on jonkun sanoma tai oletettu. Sehän voi olla, että joku kirja on säveltänyt sitä, vaikea sanoa. Nyt Seppo, sun on hyvä lähteä baariin, kun sä alkujänkkäykset tänään teet täällä. Niin, niin. Siitä on hyvä lähteä baariin sitten parantamaan maailmaa. Seppo voi olla semmoinen henkilö, Seppo, ootas hetki. Seppo voi olla semmoinen henkilö, joka täällä mun lähetyksessä kuuntelee näitä, kun mä sanon, että meidän maailmankuvamme perustuu siihen, mitä meidän päässämme tapahtuu ja nähdään, että kaikki ulkopuolista, mitä me emme näe eikä koe, ei ole olemassa niin sanotusti. Eli se tulee olemaksi havaintojen kautta. Niin voi olla, että Seppo menee tänään baariin ja saa muutaman lonkeron, niin Seppo siellä käsi pystyy sanoa, mutta kun teitä ei ole olemassa, jos teitä ei kukaan havaitse olevan. Emeli, sä tulisiko baari? Älä Emeli mene baariin. Tuo alkoholi ei sulle kyllä tee hyvää. Jansa, nukkuminen on yhtä tärkeää kuin syöminen. Niin, ja vessassa käynti on myöskin tärkeä toimenpide, vaikka se on, sanotaanko, sitä ei arvosteta tarpeeksi. Mutta onneksi meillä on erittäin hyvin sanottu, joka kysyi tänään, miten tämä on toiminut, nämä vatsa, ja se on toiminut hyvin, eli onneksi joku huomioi tämänkin asian. Ja nyt on taimisi muuten ollut avaruudessa oltu tänään ja aamu 2 puhuttu, että tämä on täydellinen lähetys tänään. Voiko tähän mitään muuta enää saada tämmöiseen näin vaatimattomaan lähetykseen? Jani sanoo, että juo piimää, pää kasvaa. Mulla on semmoinen muistikuva, että kun juo piimää, niin nyrkit kasvaa. Mutta se on varmaan paikkakuntakohtaista, mitä siellä kasvaa. Tällaiset ruokaperäiset on tärkeä osa hyvää ruokailua. Ruokaperäiset, mitähän se tarkoittaa? Ruokaperäiset. No ei äkkiä kyllä aukea ruokaperäiset. Tuo käsite ruokakin on niin häilyvä, että mikä on ruokaa? Onko mehiläiset ruokaa? No onhan ne, jos niitä syö. Eli periaatteessa kaikki elollinen. Miksei puukaarnakin on ruokaa jollain asteikolla, mutta nämä on hankalia juttuja, että mikä taimesi on ruokaa. Ei se tarkoita sitä, että on ruokaa, mitä pystyy syömään. Esimerkiksi jonkun muovipussin pystyy varmaan syömään, mutta sitä ei voi määritellä ruuaksi, mutta puun kaarnaa jopa pystyy jollain kriteerillä määrittelemään ruuaksi. Eli nämäkin on hankalia juttuja. Jaana kysyy, että onko ruokaperäiset ruokaryyppy. Skepe sanoo, että ruokaperäiset on ruokalepo. En tiedä, mitä toi tarkoittaa, toi taimesi ruokaperäistä. Mutta se munuaiskeitto ei kyllä ole ruokaperäistä, että sitä mä en pysty ymmärtämään, että miten helvetti joku syö jotain munuaisia. Mä en pysty ymmärtämään. Taimessa on ruoan jälkeinen lepohetki. No Skepeli tiesi? Näköjään joo. En olisi kyllä tiennyt
Ei ollut mulle tuttu sana toi ruokaperäiset. Mua kyllä vähän harmittaa toi tietokone, kun mä just sain laitettua tuossa nuo asetukset kaikki kohilleen ja muuta, niin sit se rupeaa aamusta tosiaan sekoilemaan. Niin. Ja toisaalta no ohjelmat, voihan se olla, että se on joku taas helvetin tärkeä päivitys huhtikuussa tullut näihin ohjelmiin, niin se kaikki on selällään jonkun aikaa. Kyllähän toi siis tietokoneen käyttö, kun jossain vaiheessa oli sellainen, kun sä ostit tietokoneen, niin se lähti tosta vaan käyntiin, salasana ja se oli siinä. Nykyisin se kysyy kaikki käyttäjätiedot joka paikkaan ja sitten kun surffaat tuolla, niin koko ajan evästeitä kysytään joka paikkaan. Ja Emil, että runnarin ruoka on se 3. No, ehkä sulla Emil se 3 on autolla ajelu. Ei se ehkä ruoka sulla ole. En oikein jotenkin pysty sitä miettimään. No entäs Hemeli, jos ajelu olisi 3, niin onko sulla 4. spiidojen kyttäily? Nythän taas alkaa kesä, niin spiidojen kyttäily. Mulla ei kyllä ole spiidoja perkele. Tämmöiset vinukkaa en ikinä huolisi automaattista päivitystä. Mäkin olen ottanut ne pois päältä, mutta kun tässä on kaikennäköisiä ohjelmia, mitä se päivittää, niiden läpikäyminen on aika työlästä hommaa kaiken kaikkiaan. Eli nämä ohjelmat ei ole enää silleen käyttäjäystävällisiä, kun ne haluaa kaikki tiedot käyttäjästä ja haluaa työntää mainoksia ja muuta. Tuleeko muuten tässä ohjelmassa tai tässä lähetyksessä mainoksia ollenkaan? Mä en tiedä, tuleeko tässä edes mainoksia. Toivottavasti tulee niin helvetisti. Emilille spiidoja, mutta spiidon muki Emilillä on. Onhan se Emili tyhjää parempi sekin. Kesällä hurmaat sille Porin rannoilla kaikki mummot. Oi. Mulla on Emeli spiidon muki pesukoneessa. Joo, spiidomukki on pesukoneessa. Pete sanoo, että tulee ihan vitusti mainoksia. No hyvä, joku sentään toimii tässäkin hommassa. No mainoksethan on siis Pete tärkeät, koska sillä kustannetaan näitä tubettamista. Ja mä just tein veroilmoituksia, niin aika paljon on niin kuin kuluja tässä tubettamisessa. Eli puolet melkein tuosta tuloista niin on kuluja, kaiken näköisiä. Eli sanotaanko, jos ei mainoksia olisi, jos pelkän jäsenyyden varassa olisi, niin tämä menisi miinuksen puolelle tämä lähetysten tekeminen. Niin sitten se olisi vähän huono. Ei näitä sitten kyllä viittisi oikein tehdä tämmöisiä livejä. Muuthan siis tulee ohi mennen noin monet videot, mutta huomenta vaan Harri Lyyrä, merellinen päivä, Suomen linnaa, Kruunuvuoren rannasta Kruunuhakaan. Joo, aurinko vielä tänään paistaa ja nyt muuten varoitus teille arvoisat katsojat, varsinkin Timelessille varoitus. Niin mä katsoin tossa, niin tänä keväänä on hukkunut jäihin jo 19 henkeä. Eikö se ole aika paljon? Eli ahvenet saanut ruokaa niin sanotusti. Ja 40 on pudonnut jäihin ja ollut semmoisen niin kuin tiukka pelastustilanne. Niin mun mielestä se on aika helvetin paljon. Eli jäät on ilmeisesti normaalia ohuemmat nyt. Pete, sä oot livejä tehdään ajankuluksi rauta. Niin Pete, sä voit tehdä, kun sulla ei ole mitään oikein ohjelmiikaan siinä. Mullahan on kaikki mahdolliset videon käsittelyohjelmat, Pete, ja Photoshopit. Et meillä on vähän eri lähtökohta tähän tubettamiseen. Sähän olet, Pete, käytännössä rappiotubettaja ja eihän siinä tule mitään kuluja, kun käyttää ilmaisohjelmia, mutta mä teen aika paljon muutakin videoja, kyllä sitä kuluja tulee. Eli se on Pete mitä tekee. Mullahan on siis vanha kanava, yli 17 vuotta ja alussahan tää olikin semmoista erilaista, nykyisin se on muuttunut.
Eli sisällön tekeminen, Pete, ei ole ilmasta. Sen takia sullakaan ei ole noita rappiolive-lähetyksiä. Eli jos säkin rupeisit tekemään videoita vähän vaikka muista kaupungeista tai jotain muita, ostasit jotain tuotearvosteluja ja muita, niin sä huomaat, että niitä kuluja rupeakin yhtäkkiä tulee ihan helvetin paljon. Tossa just kun räknäsin kaikkia kuitteja ei löydä, niin kyllä niitä aika paljon kertyy, kun tuo liikkuu ja kuvaa. Eemeli tykkää, että Pete on tupetuksen paalupaikalla. Tällaiset paikalliset osaa uida. Pete sanoo, niin se riippuu mitä tekee. Juuri siitähän se on kiinni. Eihän se periaatteessa, jos on puhelin ja tuo ilmaiseksi voi laittaa YouTubeen, eihän siitä mitään kuluja. Mutta jos tekee vähän enemmän kaikenlaisia videoita, niin. Se ei ole halpaa lystiä. Mutta jokainen tekee niin kuin parhaaksi katsoo, piruko siitä. Ei mun kanavalla niin paljon tienaa, että ei tarvitse kateellinen olla, mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että kyllä mä otan niin kuin kuluja pois, kun verottajakin vie vielä osansa näistä paskatuloista. Tässä kuussakin, Pete, on jo 5 euroa ansaittu. Ajattele, eikö se ole uskomaton summa? 5. päivä ja 5 euron päivätahdilla nyt tienattu, Oi saatan. Mutta nyt ei ole tänne kuuluu vissiin mitään kuluja. Ei kun olihan, mä kävin kuvaamassa tossa niin 2 bussikorttia piti käyttää tai bussimatkaa. Eli mulla meni melkein 4 euroa meni tossa kun kävin kuvausretkellä taas, että 4 euroa meni kuvaukseen ja tänä kuussa on 5 tullut, että euro olisi plussan puolella ja siitä sitten maksetaan verot vielä. Niin. Tällaiset kaikki ilmanen epäilyttä ja ainakin huomasi, miten kalliiksi ilmanen voi tulla. Kyllä. Harjoittaa reeneihin mukaan livevetoreeneistä, joo. Ei se äänet ole niin tärkeät tämmöisillä ainakaan harrastelijoilla. Pete sanoi 1-2-5 per päivä. Niin, ei se, siis tuossa muusikoilla ja laulajilla, tiedätkö mikä Harri Lyyrä on se ongelma? Että muusikot ja laulajat, kun tekee musiikkia, niin ne pyrkii siihen, että se olisi mahdollisimman hyvää se musiikki tietysti. Mutta tämmöinen esimerkiksi kun meikäläinen kun kuuntelee, niin se on ihan sama, että meneekö siinä yksi nuotti oikein vai väärin, niin ei sillä ole mitään merkitystä mulle. Toki tekijälle aina on, että se on se pointti, että jos se mikrofoni ei ihan synkäs ole, niin ei se ole niin iso juttu kyllä. Ei sitä kannata murehtia. Joo, mietipä Pete, kun taas tubettaminen vielä semmoista kuin aikoinaan oli. Eli se oli hyvin säädeltyä. Eli piti alussa olla edes 1000 tilaajaa ennen kuin pystyi tekemään live-lähetyksiä. Ja se mun mielestä se sääntö saisi olla edelleenkin. Se oli kyllä ihan hyvä. Se piti näitä lähetyksiä vähän tasokkaampina ehkä. Ehkä mullakin oli silloin parempia videoita, saattoi olla näin. Ja joo, vakiokimppa tehtiin tossa jo, mikähän päivä se oli. Se on tehty jo, mutta mun mielestä rasittavin juttu oli YouTubessa silloin aikoinaan, kun jos teki jonkun videon, niin sillä piti olla kun 301 näyttökertaa kun tuli, niin YouTube tarkisti, että onko ne aitoa katsojia. Ja se saattoi kestää puoli vuottakin se tarkistus, eli siinä meni puolen vuoden katsojat metsään suurin piirtein. Kun mullahan oli siis kaikki videot, missä oli oikeita katsojia, niin sitten joku hyvä video sain aikaiseksi, niin YouTube pysäytti sen 301, eikä esittänyt sitä eteenpäin, niin monet mun hyvät videot on menettänyt katsojat tämän YouTuben politiikan vuoksi. Täysimiesten nykynuori musiikin tekijätkään nuoteista perusta. Laulu ei mennyt Paavo lausumisen suuntaan. Paavo Väyrysen lausumisen suuntaan. Emeli sanoi, että koska multiliveen tulee verotus. No kyllä niissä käytännössä on se, mutta kuka nyt tekee Emeli veroilmoituksia? Mä oon tehnyt kyllä nuo veroilmoitukset, kun mun mielestäni se on omalla tavallaan niin kuin tää tubettaminenkin silloin kun mulla on kaupallinen kanava.
kun mä teen näistä veroilmoitukset ja muut, niin tää on rehtiä peliä niin sanotusti. Eli mä oon sitä mieltä, mutta jos joku ei tee näitä ilmoituksia, niin ei se mulle kyllä kuulu mitään. En mä ole mikään verottajan asiamies ja mulle on aivan sama se, mutta mä itse teen kyllä veroilmoituksen näistä tupetuotoista. Eli näin se vaan on. Eli mua ei kannata siitä haastaa, koska mä teen, enkä mä jaksa siitä jauhaakaan sen kummemmin. Että, jos ei joku usko, niin on uskomatta. Pete sanoi muistaakseni, onko 50 vai 100 tilaa pysty riimaan. Niin, joo, sekin on muuttunut. Ja koko ajan tämä muutoksia. Nyt toukokuussa Pete muuten YouTube ilmoitti, että se rupeaa laittaa automaattisesti mainokset videoihin. Eli mä en tiedä sit, jos et sä ole yhteistyökumppani YouTubessa, niin se saattaa silti näyttää mainoksia ja ne menee sitten YouTuben pussiin ne mainoksrahat. Eli toukokuun, oliko se 15. päivä, niin YouTube alkaa laittaa vanhoihin videoinkin mainoksia, että tämmönen juttu siinä tuli. Joku tämmönen ilmoitus. Mä en pystynyt katsoa, kun mä oon tässä puhelimella, mutta sieltä tuli tommonen ilmoitus YouTubesta, että tämmöistä tää on. Ja totta kai se on ymmärrettävää, sillä tavalla tämä YouTube pyörittää näitä. Teosto vaatii, että biisit nuotitetaan, niin joo, ettei ole copyright ongelmia. Toi on kyllä vaikeaa loppupeleissä nykypäivänä tuo musiikin teko, kun musiikki on niin kauan tehty, niin siinä on aina pieni riski, että soundit muistuttaa jotain toista kappaletta. Eli siinä on kyllä pieni riski aina siinä. Ja voihan se olla, Harri Lyyrä, että tuo YouTube jopa sun omista kappaleista alkaa valittaa, kun sen mielestä se voi olla jonkun toisen kappale. Mullakin on semmosia juttuja, että mulle tuli just ilmoitus tuolta YouTubessa, että joku oli käyttänyt luvatta minun videon sisältöä ja mä kävin kattoon sitten, että mikä se on se luvaton käyttö. Niin mulla oli tuossa yhdessä aamulähetyksessä oli semmoinen taustakuva, kun mun kamera ei toiminut, niin siinä oli tuo automaattinen ohjelman taustakuva, StreamYardin pyöri siinä taustalla. Niin siitä tuli ilmoitus, että joku on käyttänyt mun sisältöä ilman lupaa. Eli jollain toisellakin oli tämä StreamYardin taustakuva pyörinyt. Mutta joo, ei siinä mitään. Mä sitten laitoin vaan arkistoin sen, etten siitä sen kummallisempaa, mutta nämä on näitä. Eli ohjelma tekee taustakuvan ja YouTube ilmoittaa mulle, että sisältö on väärin käytetty. Harri Lyyrä taisteli YouTuben kanssa pitkään esittää omaa musiikkia. Ihmiset, on mukava kuulla runnarin jurinoita. Joo, mukavuus loppuu, kun jokerit nousee pääsarjaan, Emeli. Niin kauan on kivaa, Emeli. No joo, nää on näitä. Mutta kaikenlaista sitä sattuu, kun oikein tahattuu. Näin se vaan on. Ei elämää pidä ottaa niin vakavasti, kuten mä sanoin, että se on omalla tavallaan nuorena sitä on niin selkäsuorana ja maailma edessä, mutta kun vanhemmiten huomaa, että kyllä tämä aika, no en mä sano turhaa, mutta semmoista aika samanlaistahan tämä on. Ihmisillä on se sama kuin eläimillä, eli 3 asiaa. Ravinto, reviiri ja lisääntyminen. Ja me ihmiset olemme kaikki niistä riippuvaisia johonkin määrättyyn pisteeseen saakka. Ai Emeli valittaa jokereiden tärkeitä kallin lipun hintoja. Joo, huippuseurat ei Emeli ilmaiseksi anna lippuja. Täytyyhän niiden ottaa rahaa, että ne saa kunnon joukkueen kasattua. Muistakaapas muuten yläpeukku. Timelessi, tänään on sun molemmat puutarhat tässä kuopastu lähetyksessä, niin pistäpä yläpeukku. Ai PT Kanavaluoto 2002, siitä tulee tässä kuussa 13 vuotta. Joo, mulla tulee se 18 vuotta tulee kesällä tupettamista. Ja on mä nyt tietysti vähän aktiivisempi kuin Pete olla, mulla taitaa olla yhteensä yli 10 000 videoa
tehtynä, että hieman aktiivisuutta on ollut enemmän, alkuaikoina vielä enemmän. No jossain vaiheessa tuli jopa 10 videon päivätahdilla, että on se aikamoista tekemistä. On se aikamoista tekemistä. Onko Jokerit saanut takaisin Suomen kansalaisuuden? Ilmeisesti on, kun ne ykkösessä pelaa. Mä katsoin, tuolla oli netissä listattu suomalaisia tubettajia. Niin jossain vaiheessa mä olin kärjessä, eli mä tein eniten videoita päivän aikana. Ja oliko se kuukauden aikana? Siellä oli toi Viherahokin oli aika korkealla siellä, ja mä en muista mikä se olisi ollut. No Niilo 22 oli jossain vaiheessa, mutta se putosi siellä listoilla. Mutta mä en muista mikä siellä oli se, mikä kilpaili mun kanssa jonkun aikaa tuosta tuotteliaisimmasta videoista, mutta No Tuomas Kela ei siellä listalla ole. Tuomas Kelakin taitaa tehdä sen 3 videoa päivässä. Mä eilen vilkasin tuossa, niin oli 3 videoa tehnyt edellisen päivänä, eli onhan se aika tahti sekin. Jumalat voitit Vihera. Joo, tuottelijaampana videon tekijänä. Tuossa yhdessä vai? En tiedä tämän päivän. Olisiko se ollut joku Suomi-tubettajat tai joku tämmönen lista? Vitsi kun mä en voi katsoa, kun ei en viiti tuo tietokonetta ottaa tuosta auki. Mutta en tiedä, onko siinä mitään merkitystä, mutta se kertoo lähinnä aktiivisen tuottamisen. Kun Peten kanssa just juteltiin tässä, että sehän riippuu miten näitä videoita tekee, niin. Tai jos sä teit omasta päästäsi, etkä käyttänyt tekoälyä, loistava suoritus. Joo, kyllä, pääosin. No, mä nyt toki muutaman tekoälyvideon tehnyt ja pitäisi joku päivä leikkiä niillä enemmän, mutta en mä oikein tiedä. Et kesään myöten tuossa on ideoita kyllä aika paljonkin. Katsotaan nyt sitten. Se on parempi kuin liikaa suunnittelee etukäteen siinä helposti. Tainosi perkele, et laittanut sitä yläpeukkua. Tää on rasittavaa, kun et voi noudattaa kanavanhaltijan ohjeistusta. Pete sanoo, noin 1000 videon vuosivauhti. Joo, kyllä se sitä luokkaa on. Mä en ole tuonne toiselle kanavalle tehnyt aikoihin video. Pitäisi joku päivä sinnekin tehdä joku video taas. Kyllä sielläkin kuitenkin on 1700 katselukertaa kuukaudesta. Ne joku katsoo niitä vanhoja videoita vielä sielläkin. Ja voihan, niin, joo, mutta nämä on näitä. Jani sanoi, että Tuomas Kelan livet on hauskoja ja sanoo vaan huomenta tai iltaa. Niin, mutta jos ei tarvi muuta, ei kai se. Eihän kaikille kanavalle tarvitse höpöttää, niin kuin meikäläinen lässyttää tästä tämmöistä tyhjää paskaa koko ajan, mutta eihän se ole välttämätöntä. Mä luulen, että jos Tuomas Kelan kanavalla on se, että chatti pääsee kirjoittelemaan, että se on se niin kuin pointti sillä kanavalla. Mutta onhan Tuomaksella oli ihan hyvin nämä Taimaa videot, että kyllä siellä niin kuin putkavideot oli aikamoista kontenttia, että harva pystyy tuohon kontenttiin, mitä toi Tuomas Kela teki aikoinaan tuolla Taimaassa. Ja onhan Tuomas Kelalla, niin onhan hän ollut kohtuullinen laulaja kuitenkin. No Taimnes on tarkka, mihin peukalonsa laittaa, mutta Taimnesi, kun sä katot sitä keväisiä puutarhoja, niin sun kielessä voi vahingossa osua tuohon yläpeukkunappiin. Kieli ulkona katot, miten puutarhat kukoistaa, niin siinähän voi osua tuohon yläpeukkunappiin, kielen kärki. No joo, mutta siis mä oon katsonut toi joskus, kun näyttää noita jotain, kun Tuomas Kela laulaa, niin onhan vähän kohtuullinen laulaja. Ei nyt erityisen hyvä, mutta kohtuullinen. Eli jos miettii, siis mä en osaa laulaa ollenkaan. Mä oon semmoista niin kuin monilla meillä täällä, jotka menee karaokeen, luulee osaavansa laulaa ja sitten ne huutaa siellä. Ja se on niin kuin lähempänä huutamista kuin laulamista. Mulla on ehkä ihan sama, että se on semmoista rääkymistä. Eli ei sitä voi oikein laulamiseksi sanoa, mutta karaokeksi sitä voi kutsua. Eli siihen verrattuna siis Vetelä oli ekäsatsi vetelänä. Toi on toi kaljapete, sehän vetää vatsan tuohon kuntoon.
Mulla on kyllä ollut nyt tuon sairaalakäynnin jälkeen niin kakka on ollut ihan kiinteitä ja ihan ok. Ei ollut mitään niin valittamista ja kivasti on liikkunut, että ihan kiva ollut kyllä siinä mielessä. Vessassa käynti ei ole mitään probleemaa. Erittäin hyvin sanottu, eli kaikki on sujunut mallikkaasti. Joo, Petelä on Pirkka-ilta tänään. Niin, perjantai. Joo, mulla ei ole tuommoista alkoholin mielitekoa. Mitä Eemeli tähän sanot, kun ei tee mieli? Tämä sanoo, että hyvä laadun tai säännöllinen vatsatoiminta, mikä estää aina housuun paskomisen. Niin, ei aina, mutta joskus. Niin lähes aina tästä kirjoittaa. Mutta ei se tee hyvää vatsallekaan, jos aina niin on vesivehmaan jenkkaa käy vessassa toimittaa, niin ei se oikein hyväksi ole. Vai mitä palikat on mieltä, että kyllä se kiinteä kakka välillä pitää olla. Pete on viimeksi ottanut sunnuntaina, niin vetelyys ei voi siitä. Kyllä se voi, Pete. Se voi nimenomaan johtua siitä vielä. Ei se ole seuraavana päivänä aina. Et vatsassa on paljon toimintoja, mitkä kestää palautua. Eli jos niin sä vedät kihtilääkettä isänmaan kautta, niin se voi viikonkin olla, Pete, vesimahmaa jenkkasoida. En sano, siihen säästyy rahat sullakin Jokereitten peliin. No mä en tiedä, Emeli, säästyykö nyt mihinkään rahat. Tämä on niin kallis kevät ollut, että tässä on ollut niin paljon menoja ja yli 400 € tonne sairaalaankin meni maksua, että se on ollut kallista tämä Emeli, tämä kevät kyllä. Näin kiinteällä kivempi. Joo, ja just Emeli, tein veroilmoituksen ja vähän tulee mätkyjä nyt tämän YouTuben takia. Vaikka vähennyksiä oli paljon, mutta silti tulee vähän mätkyjä. Eli tämä on Emeli kallista lystiä, ei jää kyllä Jokereiden peleihin nyt rahoja. Pitäisi lähteä ulos tölkkejä keräämään nyt että saisi vähän tasapainotettua. Mutta kallis syksy tai kevät on ollut. Ja miksei syksykin, mutta tämmöistä se on. Ihmiset kalliita, niin liput kyllä halvemmin 80 € lippu Jokereiden matsiin kyllä ärsä. No on se aika kova hinta kyllä, 80. 80, eli silloinhan kannattaa ostaa telkkarista joku palvelu, missä näkee, niin saa puoleen hintaan. Taisut rauha ja rakkaus maksaa, mutta onneksi jo ilmasta ruokaa kuulostaa ihan vassarin vaalikujulta. No mä en ole kyllä vasemmistolainen, vai mitä sä tarkoitat? Mutta en ole kyllä oikeistolainenkaan. Nythän on vaalit. Mä muuten taimellisesti käyn sunnuntaina äänestämässä. Eli se on mun taktiikka, että mä käyn äänestämään, mutta ehdokasta en vielä tiedä. Mulla on pieni epäilys taimellisesti, että mä saatan äänestää keskustaa. Miltäs kuulostaa? Sanokas arvoisat sattilaiset, että onko mä ihan pääpimeä nyt, että mulla on vähän ajatus keskustaa. En mä SDP:tä halua äänestää, se on vähän niin kuin liian kommaritouhuu, mutta keskusta voisi olla. Keskusta pettää aina, no persutkin pettää aina. Ja miksei, no kokoomus ei petä, se ajaa aina rikkaiden asia, mutta kun mä en ole rikas, niin ei pysty sitä tekemään. Ja siis istumaan, täytyisi muuttaa sen fanin katson, eikä se kiekkomatsi ollenkaan. No ei meni, eikö se jaksa nuori mies seisoo siellä? Pakko, kun sun on aina istumaan siellä päässä. Se on kyllä mielenkiintoista muuten, onko kukaan teistä, Harri Lyyrä tai kukaan muu huomannut, että alkuvuosi on aina nihkeitä taloudellisesti. Jostain syystä se alkuvuosi aina on nihkeitä. Taimisen mielestä keskusta on ihan hyvä. No, nyt se on Taimnesillä pää pehmennyt kevätauringossa. No tämmöistä tää. Mutta Eemeli, älä syö leskelehtiä, kun liikut tuolla.
Se on hyvä niin kuin miettiä, että kun talvella ei keltaista lunta, niin keväällä ei keltaisia kukkia niin tienposkesta. Niin tämä on Emeli helppo muisti, ei keltaista syödä. Veteen äänestä vahva tunne. Kanavassa STP toistaiseksi tarvitset parhaat vaalikoululahjukset. Hei, nyt arvoisat katsojat, kuunnelkaa tarkkaan. Eemeli, katos, että nyt se kuulolaite on kunnossa ja otettu pois sieltä väärästä kolosta. Niin nyt tarkkana, nyt on tärkeä tieto. Seppo Hovimestari, oletko paikalla? Tämä on sinuakin hyvin koskettava tieto. Mä sanoisin, että Petri Houlu kanavaa, Timelessia ja mitäs muita täällä nyt on paikassa. Mä en tiedä, koskeeko tää Eemeliä. Seppo on paikalla, hyvä. Tää koskee suurinta osaa meistä miehistä. Ja saattaa jotain Katjaakin kiinnostaa tämä asia. Nyt tää on tärkeä info. Mä lasken 5 alaspäin ja sit mä kerron tän teille. Ja voitte kiittää sitten jälkikäteen tämän lähetyksen antamassa taas uskomattoman tarpeellisesta infosta. Ja se tulee tässä. 5, 4, 3, 2, 1. Perhana ei sormet riittänyt 0. Otetaan uudestaan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Noniin. Eli informaatio on tämä. Tänään päivänä Puuilo tarjoaa ilmaiset makkarat niin kauan kuin makkaroita riittää. Eli nyt Puuiloon hakee makkaraa. Ihan vielä tietysti kannattaa mennä, mutta tuossa päiväaikana ehtii. Eli Puuilossa ilmaista makkaraa. Ja Seppo, muistahan käydä ruokatunnilla hakeen Puuilon makkarat. Mä itse aion kyllä käydä hakemassa varmaankin. Luulisin, jos musta saa liikkeelle, en tiedä. Katsotaan nyt, nämä aina hanke. Mä eilen kävelin kyllä niin paljon, että mikähän toi... Toissapäivänä kun lähdin ulos, niin mä menin, oli niin kankeet se kävely, että en viittinyt paljon kävellä. Mutta eilen mä lähdin, kun nuori orhi tonne kävelee ja tuli kävelty, ihan kiva ilma oli. Saa nähdä, mitä tänään tuntuu. Kun tässä taas koneella istuu, niin onko sitä jalat ihan jumissa ja paskan. Kanava sanoi, ja nätit likat tarjoilee makkarat ainakin täällä mun Puuilossa. Niin. Kehtaako Timelesi mennä tonne ajan Mersulla siihen makkarakoju eteen, niin kehtaako Timelesi vaatii varmaan autoon tarjoilua tuossa makkarassa. Eli jos näette, että jossain makkarakojulla Mersulla tulee ja ajetaan siihen makkarakoju eteen, niin se on Timelesi, mikä vaatii autoon tarjoilua. Mutta mä en tiedä siis, pystyisikö volttikuskit tuomaan Puuilosta makkaraa. Ai saatana. Tää on Puuilon makkarapäivä. Ai kanavassa se Times, joka ottaa likat mukaansa. Niin, mutta eikö meillä ollut näitä naisten miehiä täällä kanavillakin, jotka käy siis Puuilossa, jättää makkarat siihen, ottaa tytöt mukaan. Taimisen käy katsomassa, jos on paskaa makkaraa, saa henkilökunta kuulla sen. No eiköhän ne jotain halvinta Lidlin makkaraa ole tuolla. Se riippuu muuten varmaan paikkakunnasta, että tuo makkarahan saattaa tulla paikalliselta. Joko Ari Korva on käynyt aamupullakahveet juomassa. Muistahan Ari Korva, nyt kun sä käyt aamuisin aina ottaa RL Dallas-pullaa ja kahvia, niin kesällä sitten uimarannalla joutuu enemmän vetää vatsaa sisään, kun kävelee, että se tulee yllättäen nuo turhat kalorit tollasesta pullan syömisestä. Ja miettikää, mä en ole siis syönyt ruisleipää eikä vehnäleipää aikoihin, niin paino on 109,7. Ari Korva just kahvilla. Risto sanoi, että ei ole Puuilo. Voi saatana. Pete sanoi, että kalliit makkarat, jos lähtee Torniosta asti hakee. Tätähän mä, Pete, just sanoin sulle, että eri asioilla on eri kohdassa erilaiset kulut. Että
Ei se mullakaan ilmasta ole, jos mä lähden sitä hakemaan, mutta mä suunnittelen jotain muuta siihen. Arikorsat on ainoat kalorit ja Jaana on lenkin heittänyt. Joo, paljon Jaanalla oli aamupaino, ootko käynyt katsomassa? Naisethan välttelee vaakaa. Ja miettikää silleen, että siis kuukausi sitten sairaalassa mitattiin mun paino, niin se näytti 118 kiloa. Ja sitten kun mä pääsin sairaalasta, se alkoi putoon, kun muistatte, niin 109,7 oli tänä aamupaino. Eli alle 110 on Seppo pysytty. Ristoson Nysselä pääsisi kyllä Tampereella hakemaan makkarat. No sehän sopisi hyvin, jotain muuta keksit samalla reissulla. Niin. Mä en kyllä tosin tiedä paljon Nyssen lippu maksaa. Paljonko se hinta. Mä en itse, jos mä joudun Nyssellä meneen, niin mä käytän eläkeläisalennusta, että se on vähän edullisempi. Mutta tähän muuten otan kohtaa kantaa, tähän kun saadaan tämä makkarat keskusteltua, niin otan kantaa tähän Nysse-juttuun vähän enemmänkin. Jos mä muistuttakaa siitä Nysse-jutusta, niin mä muistan, kun mähän unohdan niin nopeasti tämmöiset asiat, niin mulla on pieni kannanotto tähän asiaan. Ja koskee nimenomaan Nysseä. Mutta perkele, jos se saa vain yhden makkaran, niin se on kyllä. Eihän siellä Ristokaan nälkä lähde yhdellä makkaraan. Ristosta 470 AC-alueella. Oho. Eläkeläisillä olisi puolet tuosta 2,35 maksaa. Se olisi kohtuuhintainen, varsinkin jos jotain muuta asiaa. Mutta jos on jotain muuta asiaa, niin on paha hinta kyllä. Toki lähikaupassa se makkaran saa kyllä ehkä halvemmalla. Tuolla on aika paljon ollut noita vaalikojuja, ei ole tullut käytyä kyllä. Taas Pete lähtee itäsiipeen. Taimisko se oli Oton korvat helikopteriropelit? Ai tuolla hinnalla saa hyvää jo kaupassa, niin se on, mutta se on se tapahtuma. Se on se tapahtuma. Jos miettii, niin kuin Eemelikin menee tonne matsiin katsoa jääkiekkoa ja maksaa itsensä kipeäksi tuosta ottelun näkemisestä, kun se voisi seuraavana päivänä katsoa se ilmaislehdestä, ei maksaisi mitään. Niin se on nämä vähän tämmöisiä juttuja, se on tapahtuma. Eli käydä makkara syömässä. Toivottavasti nyt ne on varannut sinne, ettei heti lopu, kun siellähän kaikki eläkeläiset heti kun kauppa aukeaa rynnimässä siellä makkarakojulla. No niin, nyt mä otan kantaa tähän Nysse-asiaan. Eli toisin sanoen, Nyssessähän on tämä lipun tarkastajat, jotka tarkistaa näiden, onko lippu maksettu. Ja nyt nehän oli siis virkapuvuissa nämä Nyssen tarkastajat. Nyt ne on siirtymässä siviilipukuihin. Ja mun mielestä se on huono juttu. Eli nythän on kyse siitä, että kaupunki rahastaa ihmisille, jotka menee ilmaiseksi, kun valvontamaksun idea on se, että ihmisiä annetaan sakkoa, kun ne matkustaa ilmaiseksi, on niin kuin rangaistus, mutta nyt se on rahastus, koska jos lipuntarkastajat käyttävät virkapukua, niin aina kun ne ilmestyy ratikkaan, niin porukka näkee, että okei, täällä käy tarkastajia, pitääpä ostaa lippu tai leimata. Eli toisin sanoen se on niin kuin ennaltaehkäisevää, kun ne on virkapuku päällä. Nyt kun ne käy siviilissä siellä kyselemässä lippuja, niin sehän on pelkkää rahastusta. Eli näin se muuttuu nämä asiat, että lipuntarkastajan virkapuku mun mielestä on tärkeä. Ilmeisesti Helsingissä on jo sitten näitä siviililipuntarkastajia. Onko Seppo näin? Eli mun mielestä se on huono, että kyllä toi ratikoissa ja busseissa, jos tarkistetaan lippu, niin ehdottomasti se virkapuku pitää olla. Se monia väärinkäsityksiä vie pois. Ja lisäksi se on niin kuin signaali siitä, että lippuja tarkistetaan. Siviilit päällä, kun siellä liikutaan, niin se ei mene ihan samaan piikkiin sitten enää.
Eli joku tulee sivilit päällä sanoa, että onko matkalippu, niin alatko sille näyttää jotain lippuja? Mä epäilen vähän. Toki se joku laite voi olla, mutta sehän voi olla joku skanneri, millä skannataan rahat tilit. Tällaiset ilmaiset matkustajat pitävät rajalle hyväksikäyttö ja kaikki tyyni. No siitä ei ole kysymys Timelesi tosta, että sä nyt sekoitit taas kaksi asiaa, kun puhutaan siitä, että virkapuvulla on ennaltaehkäisevä vaikutus, niin, niin Timelesi ei taas ymmärtänyt kerran, mistä puhutaan. Arko, jokainen on potilaan lipun tarkastaja. Emeli muistaa Leksa ja Makka. No Emeli on taas jäänyt tupehtajiin koukkuun. Pystyykö Emeli puhumaan mistään muusta kuin jääkiekosta ja tupettamisesta? Kyllä vähän huolestuttavaa on Emeli toi. Elämässä on niin paljon Emeli muutakin. Mäkin puhun siitä sun tästä ja vähän tostakin. Että jos mä jauhaisin jostain helvetin jokereista ja tupettamisesta pelkästään, niin olisihan tämä aika typerä kanava. No, typerä kanava toki muutenkin on, mutta se on eri tavalla typerä. Niin elämässä pitää olla muitakin aihepiirejä. Elämä on muuten loppupeleissä Emeli äkkiä ohi, kun sä jauhat vain jääkiekosta ja tupettamisesta, niin se on hyvin nopeasti ohi se elämä. Sitten sä vanhainkodissa mietit, niin sä mietit jotain Leksaa siellä, vanhainkodissa kiikkaat, niin en mä oikein sitten tiedä. Mä mietin ainakin, että kevättä ja muuta, mitä tässä iloisia asioita näkee. Joutuu jokaisen näyttää henkilö, kun se aito tarkastaja työlästä voisi kuvitella. Kyllä se näin on. Ja toi lipuntarkastajan juttu on se, että se on pukeutunut Che Guevaraan, niin se antaa sen kuvan näille matkustajille, että täällä tosiaan lippuja tarkistetaan. Se on mun mielestä ihan hyvä juttu, että niitä tarkistetaan. En mä sitä sano, mutta virkapuku päälle. Mä itse kyllä leimaan, mutta joskus meinaa jäädä leimaamatta, ratikas varsinkin. Jos sanotaanko näin, että ratikassa ensin menet bussilla, sit hyppäät ratikkaan ja vaihdat toiseen ratikkaan, niin siinä saattaa käydä semmoinen pieni virhe, että jää leimaamatta. Eli periaatteessa tuossa pitäisi olla kyllä semmoinen systeemi, että jos sä olet leimannut kortin, niin ei sun tarvitsisi joka vehkeessä uudestaan sitä leimaa, vaan se meni sitten sillä samalla kortilla. Mutta nyt se täytyy joka vaihtoyhteydessä leimaa ja mun mielestä se on huono juttu. Se pitäisi muuttaa ensimmäisenä. Mutta eihän sitä muuteta, koska nyt tulee sakottajat sieltä katsomaan. Niin pienikin lipsahdus, niin se on siinä sitten. Mutta näinhän sitä saavat kaupungille rahaa. Vai Timeless ilmi antaa kaikki ilman liput matkustavat. Oi helvetti sua Timeless. Mutta ethän sä Timelessin kulje millään ratikalla, kun sä ajat Mersulla pitkin kyliä. Niin toihan on siis valhetta vaativat karkeat sanat. Eihän Timeless käytä julkisia kulkuneuvoja. Vai katsoako Timelessikin tupevideoissa, jos siellä joku menee julkisille, ettei leimaa, niin Timeless soittaa sitten liikennevalvoja. En tiedä. Mun mielestä systeemit täytyy olla semmoisia, että ne toimii hyvin ja sit valvonta semmoista, että se on niinku asiakaslähtöistä. Skepelistä Timeless nakkaisi kuskinkin pihalle, jos ei lippua löydy. Niin sekin vielä. Kanavasat usein tulee maksettua ilmaisesti tyhjällä visakortin lähimmässä, joka mukaan toimii. Kuski sanoo, että me kyytiin siitä. Joo, se on yksi tapa kyllä. Että olen huomannut vastaavaa kyllä. Ja sitten mä huomasin tuossa yksi päivä, että eräs matkustaja puheesta pääteli venäläissyntyinen, vaikka tietysti niitä voi olla suomalaisia, mutta kuitenkin nainen tuli bussiin ja hän rollaattoria työnsi siinä edessään. Tuli bussiin ja hän pisti sitten rollaattorin kiinni siihen juttuun ja sitten hän lähti reippaasti kävelemään sinne penkkiin istumaan. Et mä mietin vähän, että olikohan todellinen toi rollaattorin juttu. Et mä en tiedä, saako busseissa muuten rollaattoreilla mennä ilmaiseksi vai koskeeko se vaan lastenvaunuja. En tiedä. Mutta se jotenkin musta haistoi kyllä nyt tuosta läpi, että
tässä mentiin nyt ilmaiseksi bussilla. Seppo sanoi, että Ukrainassa syntyi Venäjä ja Ukraina ei suomalainen erota. Joo, Seppo, en tiedä sitä, mutta jotenkin aistit oli avoinna, niin hyökää töihin, vittu, upia pilkki syyppää ja rahaa 2 kuukautta, menepä töihin. Mitäs toi nyt tarkoitti sitten? En tiedä mitä tuo tarkoitti. Töihin, vittu, upia pilkki syyppää ja rahaa 2 kuukautta, menepä töihin. Niin se tarkoitti, että ne tienaa ryyppäämisellä 2 tonnia kuussa, niin sitäkö se tarkoittaa? Ei kai ryyppäämisellä sentään voi noin paljon tienata. Perkele, jos tienaakaan, pitäisi mun lähteä rommipulloa hakemaan, jos 20 tonnia tulee. Kun ei täällä tubettamisessa ole tässä kuussa tullut kuin 5 euroa, niin pitäisikö munkin hakea rommia vähän? Tuntuu aika uskomattomalta kyllä. Jos eihän lähimakset oikein edes toimi, niin menee helposti pummelu teknologian piikkiin. Joo, mä en tiedä minkä maalainen oli, mutta jotenkin musta haisi, että hän meni nyt sitten. Mä en tiedä johtuuko siitä, että pälyili, kun tuli bussiin. Tai joku, siinä oli semmoinen piirre. Mies oot ketä upia pirkkis. No en oo kyllä seurannut, en tiedä heidän kuvioistaan kyllä mitään. Pottukoirahan oli silloin siellä Thaimaassa, että se vissiin sai siitä aika paljon rahaa. Mutta en mä nyt Pirkkiksestä ja upista tiedä, että onko heillä samanlaista systeemiä. Mutta toisaalta hei, semmoinen asia, että jos näin on, että joku tienaa ryyppäämällä noin paljon rahaa, niin se on aina ansaittu, että ei tuo ryyppääminenkään mitään helppoa hommaa ole. Eli jos rupeaa niin ammattiin juomariksi, niin se on raskasta henkisesti ja muuten. Eli onhan siitä hyvä korvaus saattaa, vai mitä Hökäle on mieltä? Pitäähän siitä saada kohtuullinen korvaus. Mutta sanotaan, että kyllä sen 2 tonnia saa helpommin menemällä töihin kuin ryyppäämällä. Että se on mun mielipide. Toki saatan olla väärässäkin. Mikäs on Petri Hourulan ajatus tässä, että onko helpompi ansaita ryyppäämällä vai röitä tekemällä? Mutta hyvinhän sitten, jos noin on, niin ihmisiä kiinnostaa toi juominen, että onhan se nähty täällä tupessakin toi sama juttu. Eli näissä ihan normilähetyksissä, että aina kun ottaa alkoholia on enemmän katsojia, mutta tällaiset ammattiryyppäillä pitäisi olla hyvä työterveyshuolto. Joo, kyllä. Kyllä. Se vaatii paljon, että kaikki eurot on kyllä aina ansaittuja, se on mun mielipide. Mutta ihmisiä kiinnostaa eri asiat. Se on vain näin. Mä en omalla tavallaan tuntuu vähän oudelta. Vete ei pystyisi kuukauden putkeen vetäisi kuolema kuittaisi. Mulla on sama 2 päivääkin olisi liikaa jo. Mutta tuntuu vähän oudolta, että joku jaksaa katsoa, kun jotkut ryyppää ja maksaa siitä. Eli periaatteessa yleensä niin kun maksetaan siitä, ettei tarvitse katsoa. Mutta maailma on muuttunut Eskoseni ja minä en aio muuttua sen mukana. Et mä pidän tämmöisiä lähetyksiä, että näistähän nyt ei, kyllä työnteolla saisi enemmän, mutta tuleehan mulla eläke kuitenkin, että ei tää nyt niin kuin siinä mielessä ole niin haastavaa. Mutta ei multa oikeastaan noista kannata kysellä, kun en mä noista tiedä hevon persettä. En mä seuraa mitään kännilähetyksiä. Vetesot toki onhan ne nuorempia, mutta kuitenkin. Niin. Missäs ne nyt sitten ryyppäilee? Mikä heillä on se paikka ryypätä? Siellä niin Itä-Suomessa, kun nämä nyt on sitten. Mikä se paikka oli? Oliko se Paltamo? Olisiko ollut? Vai Nurmes, jompikumpi. Nurmes tai Paltamo, niin sielläkö ne nyt ryyppää? Vai oliko se pottukoira Nurmeksesta? Vitsi, mä en tiedä kyllä. Mutta Itä-Suomeen kuitenkin nämä. Mitä Seppo on mieltä, jos nämä kaikki
alkoholistriimaajat, niin on Itä-Suomesta, että onko Helsinki jäänyt lapsipuolen asemaan tässä. Helsingissä striimaa vaan vaaleat blondit, jolloin Akuankan huulet, mutta Itä-Suomessa on vielä aitoja alkoholisteja, jotka striimaa. Aitoja alkoholisteja, joo. Onkohan noissa Pete muuten noissa rappiolähetyksissä, onko kaikki aidosti rappiolla? Sekin on vähän semmoinen mielenkiintoinen juttu. Seppo sanoi, että pääkaupunkiseudut on kyllä täysin paitsiossa tuossa kenessä. Joo, niin on. Itä-Suomi on siellä. Itä-Suomi on voimissaan. Seppo sanoi, että kyllä on Härmäkin voimissa. No mä en ole huomannut kyllä Härmästä tai Pohjanmaalta, niin en ole kyllä semmoista skeneä nähnyt. Tällaiset rappitupettajien pelotevaikutus itärajan katoavaista. Pottukoirasuunnitelma tekee rappio Big Brother, miten se kirjoitetaan. Mutta eihän nois siis Seppo, sä oot nyt härmäkäsite, sulla on vähän vääntö. Meinaatko, että Suomessa vaan Itä-Suomi ja härmä, että niin. Ei se näin Seppo mene. Seppo on helsinkiläinen, että Seppo katsoo Kehä kolmosen ulkopuolella, se on vaan Härmä ja Itä-Suomi. Onko siellä Seppo Lappia sun kartassa ollenkaan? Mia sanoi, että enneksi en kuullut tuohon kentreen. Seppo sanoi, että ei ole. Onko ei ole Lappiikaan Sepon kanssa? Voi saada. Itä-Suomi ja Härmä vaan. No. Mutta tuossakin oli jotain tamperelaisnimiä, niin ei ne kyllä kuulu Härmää millään tavalla. Se on Pirkanmaata ja Pirkanmaa nyt on ihan eri asia. Seppo sanoi, että Oulun kohdilla ylöspäin lukee vain jääkarhuja. Tällaiset ei juomiselle mitään voi, suomalaisen on se geeni. Seppo sanoi, että piti kirjoittaa hämäläsi, ei Härmä. Okei, no Sepon kirjoitusvirheeseen sitten. Hyväksytään Seppo tämä, että sinullekin tapahtuu virheitä, jos minullekin joskus on saattanut tapahtua. Mie sanoi, että Oulussa on pahimmat rappioiset, kun katsonut TikTokissa. Okei, siellä on siis eri TikTok-rappiotupettajat, tai siis rappio-tiktokkaajat sitten vielä erikseen. Okei, no niin. En ole kyllä tietoinen näistä, mutta enkä mä halua ollakaan, ei mua kiinnosta kyllä oikeasti. Kyllä se riittää, että tällä kanavalla Ari Korva, Petri Hollas, Kepeli ja mitäs näitä nyt on. Et nehän ei ole niin rappioporukkaa kuitenkaan. Ja mikäs tää yksi? Joo, Kuuko tietysti. Ja Timpuri ja mitä näitä nyt on. Mutta nää nyt ei sille ole kyllä rappioporukkaa mun mielestä. Vai onko ne rappioporukkaa? Mä teen muuten yhden leivän nyt ja otan kahvin, niin vastatkaa, onkos noi Ari Korva, Petri Hourula, Kuuko ja Timpuri ja oliks näitä vielä muita, niin onks nää, kuuluuko nää rappioskeneen vai onks nää jotain muuta? Tällaiset onneksi on kanavia, jolla voi olla ihan selvinpäin. Kyllä. Ja Multilive-kanava ei ole sellainen kanava. Niin. Oi. Mutta mä otan kahvia. Mä näytän teille ton gluteenittoman leivän. Perkele kun on paikat jumisko tossa istuu. Ei ole hyvä paikka istua. Niin, jos mulla on leipää, se on tietysti toinen juttu. Ei perkele pakastimessa on leipää. Voi. Jäi leipä syömättä. Otetaanpa pakastimesta sulaa. Mä voin ottaa sen
Tää on muuten ehdottomasti paras gluteeniton leivän korvike. Mä voisin tästä tehdä muuten erillisen videon. Tää on siis helvetin hyvä leipä. Eli tämmönen pakastetuote, Moilasen tumma pyöreä. Eikä ole maksettu mainos. Eli tää on gluten free. Eli siis tää niinku periaatteessa jopa tuoksuu vähän ruisleivälle ja maistuu. Ja sitten kun tää pistää airfryeriin pari minuuttia, tulee ne reunat siitä vielä kovettuu. Niin uskomattoman hyvä tuote Moilaselta. Ja tää löytyy Prisman pakastealtaasta. Mä oon näitä nyt syönyt. Eli aineosat vesi, tattarijauho, rouhe, riisi, raskijauho. Mä en tiedä mikä on raskijauho. Täysjyväjauho, perunakuitu, psyllium, hiiva, melassi, rapsiöljysuola, karamellisiirappi. Eli toisin sanoen, jos sanotaan, niin tässä ei ole myöskään palmuöljyä. Ja sydäntuote. Ja tää on kyllä semmonen, että tähän jää nyt sitten himo, kun tätä syö taimesi. Mietipä taimesi, kun sulla on himot sinne multapuutarhaan ja kultapuutarhaan, mutta nyt kun sä syöt tämmöistä tummaa pyöreää, niin jää tähänkin himot, että sitten alkaa himoja olemaan sulla kevättä. Joo, tää on älyttömän hyvä kyllä. Gluteeniton, vehnätön, laktoositon, runsaskuituinen. Ja kyllä mä oon huomannut nyt, kun mä oon jättänyt sen ruisleivän pois ja vehnäleivän, niin paino on pudonnut edelleen hieman. Ja lisäksi mulla ei ole sitä petehourulaista vesimehmaa jenkkaa vessassa. Että ihan normaalisti toimii. Eli sitten jos juo olutta, niin sitten on sitä prutputusta jonkun verran. Mutta enhän mä nyt oikeastaan juonut. Viimeksi join silloin lauantaina sen 2-3 olutta, mutta sehän nyt ei ole määrää eikä mitään. Petehän juo sen verran, joku se käy hakemassa ne oluet. No tässä on sitten tässä on synnynnäinen himo ollut pieneen pyöräiseen tummaan ja vaaleeseen. Niin. Joo, laktoositon ruusunmarja kerrosviili. Ei ollut sulaneena ei ollut leipää. Niin mä voisin kyllä tehdä tuosta erillisen videon. Täytyy suositella tuommoista tuotetta, kun ennen nämä oli gluteenittomat tuotteet, ne oli vitun huonoja, mutta toi on oikeasti hyvä. Pyydän anteeksi kirjoilla, vitsin huonoja. Tässä on ainekset pastoroitu maito, sokeri, ruusunmarja, seos 3,6%, muunnatut tärkkelys, sakeuttamisaineet, pektiini, kuorgumi, happamuuden säätöaineet. Joo. Ja energia on 100 grammassa 63 kaloria. Ja tässä on siis 126 kaloria. Eli mä söin tuossa aikaisemmin tuon gluteenittoman leivän ja sitten tämä päälle. Paljon tuossa muuten oli? Sadassa grammassa 190 kaloria. Ja tässä kun on nyt 240 grammaa, se pitää jakaa 6. Eli sehän tekee 40 kaloria on yhdessä leivässä. Ai tämmöisen olet ylpeä, kun olet käyttää kansaa ymmärtämään kieltä. Joo. 40 kaloria tässä ja tässä olisi 160 kaloria, nyt paha. Ei ihme, että alkaa toi paino pysyä alhaalla. Tänään olisi kuntosali edessä tässä vielä. Mulla olisi nyt noita vetoja, viimeksi oli työntöpäivä. Ja sehän ton kuntosalin erottaa normielämästä, että normielämässä niin
työntö- ja vetoliikkeet tehdään samalla kertaa, mutta kuntosalilla tehdään eri päivän. Joo, tää on ihan hyvä kyllä tää ruusunmarja. Kerros viini. Mulla oli eilen tossa, ei eilen, mutta pari päivää sitten se tuommoista punaista viiliä. Ja nyt oli kyllä hyvää viili. Eli se oli semmoista oikein kunnolla paksua viiliä. Et mä mietinkin jo hetken, että pitäisikö tehdä siitä itse sitten pohja. Pistää maitoa ja tehdä kaappiin viiliä, mutta en mä sit jaksanut alkaa siitä. Ei tule niin paljon viiliä syötyä. En tiedä, jos pannaan jotain hilloa pohjalle, niin olisiko siitä tullut sitten. Ei ole maastovetoa vielä. Annetaan nyt palikat vielä antaa himon yltyä vielä siinä suhteessa. Kuten mä sanoin, että tässä on vasta kuukausi toivottu, niin ei vielä niin kuin 3 loikkaa eikä korkeutta, eikä ehkä keihästä, eikä maastavetoa. Kun ei tämä mun kuntosalikäyminen enää ole semmoista kuin aikaisemmin ollut, että tämä on semmoista ajanviettoa. Kanava lähti asioita hoitamaan. Oisit voi Kanava sanoa suoraan, että lähdet nyt sinne Puuilon grillimakkaraa syömään. Kyllä sen voi paljastaa. Mutta asioiden hoitamista sekin on. Ja Risto, hei. Nythän mä keksin ratkaisun sulle tuohon makkarakioskille menoon. Niin otat lastenvaunut mukaan, niin pussilla pääset ilmaiseksi. Sittenhän toi niinku kattaa sun. Pyydät naapurilta lainaksi lastenrattaat, jos ei itsellä ole. Ja sillä pääset pussissa ilmaiseksi ton Tampereen reissun. Mä en tiedä, pitääkö se lastenvaunus olla sit jotain, mutta pistää jonkun sinne. Tuleeko ne tarkastajat tarkistaa, että onko siellä joku lastenvaunu? Skepe siellä ryöpsättää, tyrä leikkuu saumusta, jos alkaa kunnolla runnaa. Joo, näin se on. Näin se on. Joo, tyrähän sieltä pullahtaa, jos alkaa. Kyllä lääkärit varoitti sen. Tai lääkäri. Tuossa aamulähetyksessä puhuttiin omalääkäristä. Että ihmisillä on oma lääkäri. Mä en tiedä, missä helvetissä se mun oma lääkäri on. Ei ole näkynyt eikä ole kuulunut. Mistä semmonen tilataan? Mistä taimesi semmonen omalääkäri homma? Ei mulla ole ikinä ollut ja en mä tiedä edes, mistä se käytännössä saisi semmoisen omalääkäri. Sen kerran kun on lääkärissä käynyt, niin siellä on ollut joku ulkomaankieltä puhuva henkilö. En mä tiedä, voiko sitä omalääkäristä sanoa. Ja sitten yksityisellä on käynyt ton ajokortin takia, niin eikä sitäkään voi omalääkäri. Mä en tiedä, mistä näitä omalääkäreitä hommataan. Toisaalta kyllä rautarunnari on vähän pehmennyt, kun ikää tullut, vai oliko omiin luulojen vaan. Kyllä sä oot taimesi omien luulojen vanki. Se on vaan sun pääkopassasi. Se on vaan sun pääkopassasi taimesi. Periaatteessa mullahan ei ole mikään muuttunut, mutta katsojat on alkanut sietään ehkä paremmin. Se voi taimesi olla näinkin. Jotkut tietysti vähemmänkin. Kyllä mä oon ihan samanlainen aina ollut. Mä oon tämmönen niinku
Jokuhan sanoi mua Spedeksi. Mun mielestä se on omalla tavallaan hieno nimi siinä mielessä, mutta kyllähän tuo Spede oli paljon taitavampi. Että mä oon tämmönen Riisuranta Spede niin sanotusti. Ja mä hyväksyn, se on ihan hyvä. Et mieluummin pellenä kuin dörkana. Ja paras se tietysti, jos pystyy olemaan dörkana pellenä, kuten Penny Hill. Häntä arvostan paljon hänen tavastaan tehdä huumoria. Mutta joo, elämä ei ole niin totista. Mutta silloin tietysti kun ottaa rommia, niin silloinhan taimisi on vähän erilainen tämä. Jokaisella meillä on vähän erilainen tämä äksänti. Mä tiedän tosi semmoisiakin henkilöitä, jotka alkoholia ottaa, niin ne menee ihan hiljaisiksi ja hymyilee ja sitten ne sammuu. Mutta mä en ole semmoinen. Muuttuuko toi muuten Petri Hourulla, kun se ottaa alkoholia? Mä en oikein näe, onko siinä mitään muutosta. Jos vertaisi, jos Ari Korva kun ottaa alkoholia, sillä lähtee heti mopo keulimaan. Että se ei monta paukkua tarvitse, kun paidat lentää ja tukka hapsottaa. Ja niin edestä. Petehän on samanlainen, istua köllöttää siinä ja ottaa kihtilääkettä. Ei ole Petelläkään lomalääkäriä. Ai sulla oli työpaikkalääkäri sama kuin sä oot pienemmän paikalla, oliko oma lääkäri? Ari Korva, että Pete on äreä äijä. Onko se kännissä äreä? En mä ainakaan viimeis, kun mä kävin lähetyksessä, silloin kun Taimesi oli siellä nenäpöydässä, niin se lähetys muistetaan, että Taimesi oli nenäpöydässä siellä monen päivän ryyppyputken jälkeen, tai sitä kesken, mutta ai Pete toki voi huutaa, jos sätti vaan aukoo päätä. Niin satissahan näitä jankkaajia, kyllä niitä aina on, mutta kännissä niihin suhtautuu ehkä tiukemmin. Näin se Pete on kyllä, joo, ehkä se näin. Ei jaksa kännissä. Selvinpäin sitä laittaa suoraan pois vaan, mutta kännissä sitä katsoo, että mitäs toikin tuolla jankuttaa. Onhan näin. Seppo sanoo, että satissa on vänkkäjä. Niin. Varsinkin silloin, jos ottaa alkoholia, niitä tulee jostain, en tiedä. Onko niillä semmoinen punainen puhelin, että ne näkee, että aha, toi ottaa alkoholia, mennäänpäs tonne vänkyttämään. Onneksi mulla on toi 15 päivän rajoitus tuohon keskusteluun, että niiden täytyy 15 päivää aikaisemmin tilaa kanavaa, että ne pääsee rommilähetykseen jänkyttämään. Että tommonen tässä on. Pete ei varmaan osaa panna tilaajajuttua päälle, tai sit se ei välitä. Mutta mullahan on se sen takia, että ei tarvitse jatkuvasti tätä tyhjänpäiväisiä viestejä poistella, että se vähän helpottaa. Seppo voisi tänään vaihtelun vuoksi vähän vänkkäillä. Niin. Mä en tiedä, mulla ei taida intoa olla nyt, että mä mietin puilon makkaraa ja kuntosalia. Toisaalta Satti on aina oikeassa. Pete ei osaa laittaa sitä päälle. Vielä pitäisi olla alkolukko kun juon. Niin. Mia käy taas antamassa semmoisen vapaaehtoisen lapun tonne kauppaan, että älkää myykö tälle alkoholia. Eli kaikki lähikaupat käyt laittamassa lapun viemässä kauppaan, että älkää myykö tälle alkoholia. Ja se helpottaa jo paljon. IF auttaa enemmän. Tai se auttaa vähän, IF auttaa enemmän, vai miten se mainos meni. No joo, kauppoihin lappu, että älkää myykö tälle alkoholi, niin sit voi helpottaa kyllä. Joo. Alkoholi on hyvä renki, mutta huono isäntä, näin se on. Niin, viinakauppa alkometri ovelle niin ei pääse sisään ja baareihin ja sitten tietokoneeseen alkolukko. Se olisi kyllä kova. Minkä takia kukaan ei ole tämmöistä innovaatiota keksinyt? Eli tuollahan voisi mennä leijonan luonaan, alkolukko tietokoneeseen.
Tämmöiset tuli mainos, haluais mennä Baltic laivalle, et mene. No joo. Mitähän tästä pitäisi puhua, niin saisit jotain kivoja mainoksia. Toihan voisi olla kyllä kova keksintö. Mites Seppo, lähdetäänkö me tekemään bisnestä tästä kännilukkotietokone? Niin puhelimen alkolukko ei voi käyttää kännykkää. Niin. Mutta miten sä soitat sit kännipäässä taksin, kun puhelimessa on alkolukko? Et kyllähän toi puhelin sitten, jos lähtee tonne viihteelle, niin se on hyvä olla. Hei, muuten sitähän voisi soveltaa vähän. Ari Korvalle pitäisi munalukko laittaa. Ari Korva kertoo, että hänelle pitäisi munalukko laittaa. Miltä se toimii ja kuulostaa? No joo. Naura naapuri sanoo, että netti ei toimi, mutta puhelin vain toimii. Mutta toikin on huono, koska kännipäissähän tulee niitä viisaita puheluja soiteltua, että pitäisikö siinä olla, nyt mä keksin muuten tuohon ratkaisun. Eli jos meillä on kännilukko puhelimessa, no sille ei pääse sitten nettiin. No joo, nettiin pääsee 2 minuuttia ja puhelu voi kestää vain 30 sekuntia. Eli tietysti se taksinumero soittaa, niin se jonotusaika siinä on, mutta se huomioidaan tällä sovelluksella pois siitä. Eli kun odotusaika on mennyt ohi, niin sen jälkeen on minuutti ehkä aikaa soittaa taksia. Ja sama sitten tuohon kännykkään nettiyhteyden rajoitus, niin se kyllä rajoittaisi aika paljon. Taksiranneke hälyttää upean nopean taksin kuljettaman rientoihin. Siinä oppisi puhua ennätysnopeaa, joo, niin on. Niin on. Mulla oli tänään tässä tämä lukko tässä tietokoneessa, ei millään päässyt tekemään lähetystä, mutta se ei kyllä kännistä johtanut. Että se oli joku niin. En tiedä miksi toi temppuilee toi tietokoneet noin paljon. Tässähän oli tämä avasti virustorjunta tässä toisessa koneessa ja mä heitin sen pois nyt kokonaan ja se on tökkinyt niin paljon, se koko ajan ehdottaa jotain juttuja, niin mä heitin sen helvettiin ja pistin tuon Windowsin oman virustorjunnan päälle, mutta ei se vaikuttanut tuohon kameran juttuun jostain. Ja nyt tääkin pätkäs, hienoa, hyvä Windows. Nyt alat olla asian ytimessä. Eli kyllä näissä nyt jotain on tuossa YouTubessa tänään ongelmaa, koska nyt tätä on kokeiltu 2 eri ohjelmalla, tietokoneella. Ja nyt tämä on puhelimella menee lähetys ja tämä katkaisi tämänkin, eli yhteydet on ihan ok, mutta voi olla, että YouTubessa on nyt tänään joku murhe. Onhan siellä ennenkin ollut, että joskus tuo YouTube on ollut pimeänäkin ihan täysin ja voi olla, että nyt tässä striimausjutussa on joku juttu, en tiedä. Se on Pete paha, jos sulla on tänään illan lähetys ja YouTube ei päästä sua sisään sinne, niin huh. Sitten täytyy mennä pitää lähetys Kemin torille ja toivoa, että joku kuvaisi. Vai alkoholinen käsittely aamuluistelut väärin? Niin, en tiedä. Mun piti laittaa tuohon alunpitäen tuohon lähetykseen, että varokaa heikkoja jäitä, mutta mä en laittanut sitten. Mä ajattelin, että kun 11 ihmistä oli nyt hukkunut tänä keväänä ja 40 on pudonnut jäihin ja ollut vaikeat pelastustoimenpiteet. Mä ajattelin, että se voi loukkaa sitten jotain, jolla on omaiset mennyt sinne, niin mä sen takia laitoin sitten tollasen kuvan tekemään aamun luistelut. Eli nämä on tämmöisiä juttuja. Tietysti ainahan joku loukkaa jotain, ei semmoista pysty tekemään, että mikä ei jotain loukkaa, mutta siis ei nyt yritetä kuitenkaan tehdä mitään semmoisia juttuja, että joku loukkaantuisi. Ne on vakavia juttuja loppupeleissä, kun miettii.
Olisikohan tästä Timeless pikkuhiljaa valmis jo tuohon puuilon makkaraan, että mitäs mietteitä se sulla herättää? Perkele, jos ne kerkee loppumaan ne makkarat. Joko Risto lähti hakemaan lastenvaunuja, että pääsee makkaraa syömään. Kyllä toi ihan aurinkoisen näyttää. Joo, tänään olisi puuilossa ilmasta makkaraa tarjolla. En tiedä saako siellä yhden tai pitää ottaa joku naamarin mukaan. Voisikohan Seppo hovimestari lainaa sitä naamariinsa, niin sen kanssa kun menisin saisi 2 makkaraa. Ai syöt hyvän lounaan ennen makkaraa. Niin. Mutta mennäänkö me 1 vai 2 makkaran taktiikalla Taimessa? Kumpi tässä on se oikeampi tapa? Mä epäilen kyllä, että sit on niin paljon toitotettu noita makkaroita, että riittääkö ne siellä. Ja tarkistakaa oman puuilon tilanne, että onko siellä makkaroita. Mun mielestä puuilossa ainakin aika isossa osassa Suomea on makkaraa, mutta onko joka paikassa? Ai yrität vanhaa, että vaimo odottaa autossa vielä hänelle kanssa. No niin, se on hyvä taktiikka kyllä, joo. Se on totta. Pitäisikö munkin yrittää samaa? Mä voisin kokeilla ja mä sanon, että vaimo on tulossa tänne, voiko mä hänelle viedä tässä samalla? Katsotaan, sehän riippuu siitä myyjästä. Voi helvetti, tässä nyt jokainen lähtee ottaa 2 makkaraa, niin. Jaana menee hakemaan itselleen ja miehelle ja Otolle, niin siinä menee jo 3 makkaraa. Niin jos me tätä tahtia jatketaan niin nehän loppuu makkarat kesken. Taas, että miksi ne tarjoaisi ilmaiset makkarat, onko maailma ihan sekaisin? No Timeless, sehän on mainostamista. Senhän sä ymmärrät. Eli jos yritys mainostaa itseään, aina on mainoskulut. Ja jos mainoskuluna, että yritys tarjoaa makkaroita, niin sehän lasketaan mainoskulut. Naura, katsotaan, niin ollaan kaikki samassa jonossa. Otto ei saa lihaa syödä, okei. Mutta onko noissa makkaroissa lihaa? Eli entisaikahan makkaroissa oli lihaa, mutta eihän näissä halpissa makkaroissa ole kuin vehnäjauhoja. Nämä valmismakkarat nykyiset, ne on viety vaan siitä lihaosasta ohi, että ne on vähän haju ottanut lihosta, niin Ottokin voi syödä. En tiedä. Aika vahva lihaa kyllä, joo. Saa nähdä mitä. Perhana, jos on jotain vegenakkeja, niin. Mä nyt mietin tässä, että pitäisikö pahoittaa mieli, ettei mene sinne, koska epäilee vegenakkeja, vai meneekö rintakaarella ja sitten toteaa, että nämä on vegenakkeja. Nämä on paha asia tässä nyt. Eli olisiko tämä nyt se, että pitäkää tunkkinne. 10% lihapitoisuus. Taimesi ajaa sinne Mersulla kaahaa eteen ja heittää tunkin sinne, tai jonkun tavara heittää sinne makkarakoille ja sanoo, että pitäkää makkaranne. En tiedä kyllä mitä se heittää, mutta no, tunkkihan ei tossa kohtaa käy. Taas, että mä tulen kun pyydän, että laittakaa nyt niitä makkaroita jakoon kun lupasitte. Niin tänään on muuten perjantai.
Jumaklavit. Nakkimo sanoi, että heittää kokoomuksen jäsenkirjan. No ei Taimnesi voi sitä heittää. Taimnesillahan tuo kokoomuksen jäsenkirja, niin se on kirjahyllyssä kullatuiskehyksissä, että siellä on se kokemuksen jäsenkirja. Ja aina kun kokoomus saa vaalimenestyn, se sytyttää kynttilät siihen ympärille. Mutta todennäköisesti sähkökynttilät, koska noissa muissa on riski, että se syttyy palamaan se. Muutenkin sen verran kuumaa tavaraa tämä kokoomuksen jäsenkirja. Niin ei Taimnes sitä kyllä heitä pois. Hei, muistakaapa yläpeukut. 15. Se on aika hyvin, mutta päästäisikö me 20? $16. No se on aika hyvä. Vitsi kun mä pääsen tietokoneelle. Se on tässä huono juttu. Tai toki mä pääsisin, mutta se ajattaisi semmoista turhaa sähä. 17 yläpeukku. Nyt on 20 kyllä lähellä. Uskomattoman lähellä. Mun pitää tuossa noin astiat pestä vielä. Niin. Nyt joku otti pois. Hyi sua Taimnes, miten sä oot noin ilkeä tänään? Sulla on pitkä viikonloppu, kun sä käyttäydyt nyt juhun. No nyt tuli 18. No niin. Tää on vähän niin kuin äänestyksessä Taimnesi, kun sä käyt äänestää, niin joku kumoo sun äänes. Ja mä oon nyt miettinyt vakavasti, että mä käyn sunnuntaina äänestämässä. Ja mä voin sanoakin, että ehkä on keskusta, ehkä ei. Mä vilautat kokoomuksen jäsenkirjaa ja saa sitten ämpärisin paskoja makkaroita. 20 yläpeukkua, no tulihan se sieltä. No niin, hienoa. Kiitoksia yläpeukuista. Yläpeukut on aina ansaittuja. Joskus ne on toki kerjättyjäkin, vai mitä Ari Korva? Mutta useimmiten ansaittuja. Toivotaan, että tuo makkara on sitten kelvollisen hyvää ja sinappia siihen. Mutta siitähän voi hakea perjantain pettymyksen, jos ne on huonoa makkaraa tai sitten ei ole makkaraa lainkaan. Naura naapuri, keskustaa meikin äänesti. Ari Korva, sä oot aina kerjättyjä. No ei aina, joskus se oli tavallisia videoita, missä niin tilanne on toinen. Tiikerivideossa on yli 450 tai yli 400 ainakin tykkäystä, että siinä ei ainakaan kerjättyjä. Tässä hyvän lapsuuden viettäneet ovat usein myös parhaita kerjäämään. En kyllä lähde samaa mieltä olemaan. No eihän siis esimerkiksi kokoomuksen edustajat, eihän ne kerjää mitään, ne käy ottamassa. Että siinä on vähän sama, mutta persut on ollut kyllä pettymys, että vaikka ne on jotain asioita toki laittanut eri malliin, mutta se kokonaisuus on aika huono. Eli ei oikein riittänyt ajatusta, että pitäisi asioita ajatella muitakin kuin vaan sitä, että paljonko maahantulijoita on, että se kokonaisuus on vähän huono. Mutta oma agendaa se on siinä kohtaa hoitanut, mutta silloin kun ne lupasivat, ettei köyhiä kyykytetä, niin se oli paha virhe, koska sitähän tuossa on tehty. Eli oliko tuossa aamulla tuossa uutisoinnissa, että työttömien asema heikkenee edelleen köyhien. Naura sanoi, että perkele maahanmuuton vastustaminen ei pääse mihinkään. Mä oon samaa mieltä, että se on liian kevyt poliittinen agenda, että siinä täytyisi olla vähän muutakin ajatuksia. Mä silloin aikoinaan kuuntelin noita eduskunnan täysistuntoja ja
Halla-ahokin oli siellä puhujan osassa silloin ja mä kuuntelin niitä puheita, niin ne puhuu ainoastaan maahanmuutosta. Mä olisin halunnut, että ne olisi puhunut vähän muustakin, mutta ne ei puhunut kuin maahanmuutosta noista eduskunnan kyselytunneissa. Ja nyt me näemme sen politiikan, kun ne on vallassa, niin kokoomus jyrää, eli toi perussuomalaiset on ihan kynnysmattona tuo hallituksessa. Eli moni, joka on äänestänyt moni, joka on äänestänyt perussuomalaisia, on pettynyt siihen, että niistä on tullut kokoomuksen kynnysmatto. Ja se on kyllä huono juttu. Eli siinä meni taas yksi puolue, mikä uskottiin, että rupeaa ajamaan suomalaisten köyhien asiaa myöskin, niin sitä ei tehty. Ja joo, oikeistolaisia, oikeistohallitus on. Oi. Mua naurattaa, kun puhutaan aina niin kuin oikeistolainen ja sitten puhutaan äärioikeisto. Ranskassa oli maltillinen oikeistolainen. Mitä helvettiä se tarkoittaa? Miten voi olla maltillinen oikeistolainen? Ai Taivasot puolustusvoimilla. No mitäs Taimnes, jos yritystuista otettaisiin pois? Se on yksi, mikä niin kuin yritystuet jatkuu edelleen. Niitä ei edes yritetty ottaa pois. Eli yritystuet on jäänyt voimaan edelleen. Voisiko niihin jotain keksiä? Mutta muistakaa arvoisat katsojat, toki minä en paremmin hoitaisi näitä asioita, kun mä en ole poliittinen henkilö enkä mä ymmärrä mitään politiikasta. Niin vetäisät perseoistuneet erotaan alkaa matoksi. Tätä mieltä minä oon. Mä oon samaa mieltä, Petri Hourula, että kynnysmatto on perussuomalaiset. Koko puolueen tuhoaa toi Purran touhu. Arimies, kaikki oikeistolaiset on maltillisia. Ohjattu rahavirta menee yksityiselle terveystaloon, joo. Tällaiset yritystyöt on kyllä kommunismin jäänne voi ottaa pois. Joo, se on mielenkiintoinen juttu sekin. Mutta mä oon sitä mieltä, että tämä Purra tuhoaa ton perussuomalaisen puolueen valitettavasti. Koska perussuomalainen äänestyskunnassa oli aika paljon huono-osaisia, paljon työttömiä, sairaita, köyhiä, jotka uskoivat, että puolue pelastaa heidät, kun maahanmuuttoa vähennetään, rahaa jää Suomen köyhille, työttömille, vammaisille. Ja mitä tapahtuu? Heiltä otetaan lisää pois. Eli toisin sanoen maahanmuuttoa vähennetään ja se raha, mikä siitä säästetään, työnnetään rikkaille. Eli siellä Taimnesikin karvasi ja kämmeni hieroa, taas tulee fyrkkaa, ei tarvitse mitään tehdä. Paitsi kokoomus tähän. Mutta kyllä perussuomalaiset silloin itseään toi läpi sillä tavalla, että se on koko kansan puolue ja nimenomaan työttömät, köyhät ja sairaat ja vammaiset otetaan huomioita ja paskan marja. Nythän omat vihreät vetää samaa linjaa ja kyllä me tiedetään nuo vihreätkin, mihin se raha sitten menee. Ei se mene työttömille, vammaisille ja huono-osaisille, kun saavat rahaa. Sitten ne työntää vihreät sen ulkomaille, missä ilmastonmuutosta ei torjuta. Mutta Suomesta vähennetään kaikki järkevä työ ja rahat työnnetään ulkomaille. Et se on samaa paskaa jauhetaan joka puolue. Periaatteessa turvallisin valinta on keskustapuolue ja mun logiikka on seuraava. Eli jos minä äänestän keskustapuoluetta, niin vanha sloganihan on se, että kepu pettää aina. Eli kun minä menen äänestämään keskustapuoluetta, minä tiedän, että minua petetään, niin silloinhan se ei tunnu missään, kun minä olen sen valinnan tehnyt jo. Se lauluja, kenen palkkaa syöt, joo. Mutta mietipä sitä, että jos mä lähden äänestämään keskustaa, niin mä olen tiedossa jo, että ne pettää äänestäjänsä, niin periaatteessa mähän teen tietoisen ratkaisun silloin. Eli en mä pety, vaikka keskusta pettääkin. Mutta perussuomalaiset oli suurin kyllä takinkääntäjä. Se on aina ollut. Soinikin meni hillotolppaan niin, että
lamppu tärisi Vermossa ja Taimesin kokoomushan ei ole pettänyt äänestäjiä. Taimesin kokoomus on ajanut sitä politiikkaa, että rikkaille kaikki ja köyhille ei mitään. Se on kokoomuksen politiikka ja sehän ei ole pettänyt. Ainut vaan, että se sai ton Purran siihen kynnysmatoksi. Ari Mikkola mielestä ihmisiä nyt ei toimi turha äänestää. Pitäisikö olla tekoälyhallitus? Taimassa Stupi kävi myymässä jäämurtajia ja saa nähdä, tuliko kaupa. Voi vitsi hei. Toi Stupistakin on semmoinen urheilullinen käsitys ja Seppo ei tykkää, jos tää Stupista nyt sanotaan, mutta sanon silti. Mä katsoin, tuossa oli joku ohjelma, missä Stupi heitti jotain, olisiko ollut tikkaa tai jotain, niin kyllä sanotaan, että ei ole kyllä urheilua harrastanut nuorempana. Ei noin surkea heittäjä voi olla. Jotain se heitti tuossa ohjelmassa, olikohan se tikkaa tai mitä. Ohimennen katoin, mä katsoin, että mikäs ämmä tuolla on heittämässä. Ja mä en tarkoita ämmällä sitä, että naiset ei osaa heittää. Naisethan on ihan hyviä urheilussa ja heittämässä ja muualla. Mutta se ämmä kuvastaa semmoista naista, joka ei osaa mitään. Eli periaatteessa Stupi heitteli esineitä kuin ämmä. Tosi semmoista voimatonta ja ponnitonta. Eli urheilu taitaa silläkin olla vain juokseminen ja hölkkääminen. Mutta liittyykö se sitten mihinkään? En minä sitä tiedä. Eihän kaikkien tarvitse olla poliitikkoja, huippu-urheilijoita ja harvoin ne onkaan sitä. Ei Ahtisaartakaan voi kovin huippu-urheilijaksi sanoa, eikä Tarja Halosta ja mitä nämä. Kekkoon hän ehkä oli kova hiihtämään, mutta en tiedä tikaheitosta. Aito älyä sanotaan maalaisjärjeksi. Niin, mä en tiedä mikä maalaisjärje. Joo, kyllähän kokoomukselle kannattajia riittää ja mä en tiedä mitä tuo maalaisjärkikin, jos sitä rupeaa puntsaamaan oikein tosissaan, niin mitä se on? Se tarkoittaa ehkä lähinnä sitä, että eletään pienessä yhteisössä ja sitten käsiteltävät asiat on niin pieniä, ettei siinä tarvitse oikeasti mitään ajatellakaan sen isompia. Eli maalaisjärki on vähän semmoista niin kuin kopissa ajattelua omalla tavalla, mutta sitten kun joutuu ottaa enemmän asioita huomioon, niin se maalaisjärki kyllä loppuu hyvin nopeasti. Eli maalaisjärki toimii pienellä paikkakunnalla pienessä yhteisössä, mutta kun se laajenee, niin se ei toimikaan, koska siihen tarvitaan sitten muutakin kuin maalaisjärkiä. Pitää olla enemmän asioita ottaa huomioon, niin silloin se maalaisjärki kärsii. Ja Pete on huomannut sen Kemissäkin, kun se on kasvanut sen verran isossa kaupungissa, niin siellä se maalaisjärki jäänyt sitten pois. Vai Stuppi pelaa golfia. Niin Stuppihan varvisteli siinä Trumpin vieressä, että se on sentin lyhyempi ja näytti pitemmällä. Siinä on piilokorot ja vähän varvisteli. Kuinka tärkeää Taimesin maailman johtajille on näyttää hieman pitempältä kuin toinen maailmanjohtaja? En ole kyllä Alataloa ikinä nähnyt. Mä oon Alatalon nähnyt tuolla Kauklahdessa, eli tuo Espoon sydänmailla. Kauklahdessa niin nuorena poikana tuli käytyä, se oli ruotsinkielinen paikka, se lato, missä esiintyi Alatalo ja lauloi silloin, mä maalaispoika oon. Ja siitä on jokunen vuosi aikaa, olisiko 50 vuotta aikaa. Et siellä oli Mikko Alatalon nousu huumassa. En mä tiedä kuka Esko Kovero. Ei se vissi joka laulaja ole. Mutta joo, Kauklahdessa, mikähän sen paikan nimi oli? En kyllä muista. Joku ruotsinkielinen paikka oli siellä ladolla Kauklahdessa. Naura matematiikka ja vahvuus. Mä en katso salattuja elämiä. Niin mä en noista nimistä tiedä. Mä en tiedä ketä se niistä tarkoittaa. Jokuhan niistä oli jossain tuossa Putouksesta, mutta oliko se Esko Kovero sitten, en tiedä. Putouksessa oli joku salkkarien näyttelijä, mutta
En mä oo kattonut salkkareita. Ainut jakso, kun mä oon kattonut sitä, kun olen kertonutkin, silloin aikoinaan toi Marjo Krissi ja toi Heikkinen oli siinä rappukäytävässä aikoinaan salkkareissa, niin sen jakson mä katoin, koska mä kävin samalla salireenaan, kun ne omisti silloin aikoinaan. Mitä Esko oli talvisodassa lääkintämiehenä? Ei nyt taida ikä kyllä täsmätä. Ai talvisota elokuvassa, mä katsoin talvisodassa. Mä en ole katsonut sitä uusinta talvisotaakaan. Talvisot johtavat yleensä isoinen ja hyvänäköisiä ihmisiä, joilla itsetunto kohdalla, ei se pituus, vaan mikä ryhti. Niin, ryhdilläkö se veiton. Mutta mun mielestä oikeastaan on sotaelokuvassä Tuntematon sotilas se ensimmäinen on se ainut oikea. Et ei mua oikein nuo uusviritelmät kiinnosta, et en ole kattonut. Olen jossain ohimennen kyllä jotain, missä oli Pirkka-Pekka Petelius ja mitä niitä oli, mutta en ole sillä katsomalla kattonut. Mutta tuon Tuntemattoman sotilaan aikoina tuli katsottu ja luettua kirjakin. Pekka Vesala, oliko Napoleon pitkä? Tässä on Pekka Vesala semmoinen hankala juttu, kun Napoleon on kuvattu voittajien toimesta, niin ne on saattanut vähän lyhentää sitä pituutta. Sukela Juise Tampereen miehen aikuisena tukka takana elämä paitsi Juise puree multa. Niin, mutta Juisehan oli Juankosken poikia ja siellä hänellä patsaskin on. Eli ei ollut Tampereen alkuasukas tuo Juise, mutta Pate Mustajärvi taitaa olla kyllä alkuperäinen tamperelainen Ikurin poika. Että musiikkipiireissä paljon porukka muutti aikoinaan Tampereelle, mutta Pate taitaa olla kyllä aito alkuasukas. Joo. Mutta sitä ei tiedä koskaan näistä menneistä suuruuksista, kun aikalaisilla on aina voittajille tarkoitus Sukevaset Pate Amurin tiikeri. Ei se ole Amurisko Ikurista. Amurihan on ihan eri suunnassa. Meillä oli aikoina yksi katsojakin, mikä on asunut Paten naapurissa tuolla. Johtaja paljon kunniamerkkejä rinnassa Hitlerille ei ollut. Se ei kerennyt saamaan Pekka Vesala niitä. Siellä oli odottamassa tehtaalla uusia kunniamerkkejä, mutta se ei kerennyt saamaan niitä. Meni vähän Leningradissa perseelle, niin jäi saamatta. Mutta joo, kyllähän tuosta niin kuin Tampereella kun mietitte, niin tuossa Pate on Ikurista ja sitten Kikka oli Tesomolta ja sitten Erika Wikman on Tesomalta, Jutilakin oli Tesoman poikia. Eli kyllähän sieltä suunnalta on paljon Suomen julkkiksia tullut. Eikä siinä varmaan kaikki ollut, mutta Tesoman poikia Jutila ja Erika Wikman ja Kikka ja sitten Pate Ikurista. Ja sehän nyt on periaatteessa Tesomajärven toisella puolella Ikuri ja Tesomajärvi toisella puolella. Joo, niin ja Patrik Lainekin Tesomalta, niin. Joo. Niin. Mutta onhan noita julkkiksia toki Helman aikana nähty aika paljonkin. Et mikä nyt olisi sitten, mähän olen ohjelma-avustajanakin ollut, siellä nyt näki kaiken näköistä. Siellä oli paljon näitä julkkiksia, kun oli elokuvassa ja siis mä olin TV-ohjelma-avustaja muun muassa katsastuselokuvassa. Ja siinä nyt näki aika monta julkkista. Ja monta muuta ohjelmaa. Elokuvia ja TV-sarjoja ja sitten muutamat mainosjutut.
Mä en oikein tiedä tuon Seppo Rädyn jutusta, että oliko sekin vähän jutut. Se on vähän niin kuin se Juha Miedon mämmin syönti, mitä mä en usko. Että se on yksi asia, mitä mä en usko, että se syö noin paljon mämmiä. Kun mä näin yhden ohjelman, missä se söi yhtä rovea mämmiä, niin jumalauta mäkin olisin melkein syönyt sen nopeampaa. Eli vaikka mä tykkään edes mämmistä, niin mulla on aikamoinen epäilys tuohon Miedon mämmin syöntiin. Sitä mä en kyllä usko. Eli se pitäisi jotenkin todistaa, että se vetää 15 rovea. Eli kun se yhden syöminenkin oli niin haastavaa sillä, niin mä en usko Miedon roven syöntijuttuihin. On se nuorena joskus voinut jonkun verran syödä, mutta en vaan usko. Mutta ei mun ole pakko uskoa. Jos jollain on enemmän tietoa, niin ei muuta kuin video kehin sitten vaan. Uskooko Petri Hourula Miedon 15 roven syöntiin samalla istumalla? Mä en usko. Nuorta autovaras Tampereella. Joo, Morjesjoki Samppaan. Niin. Vetekää ei usko. Taimesi uskoo, jos Mieto on kokoomuksen kansanedustaja. Veikka Vesa, muistetaanko Mieto 100 sekunnin häviöstävää mämmin syönnistä? Mutta mietipäs Pekka Vesala semmoinen juttu, jos tavallinen pulliainen on tietokisassa ja kysytään tuosta asiasta, että kuka hävisi 100% hiihdossa, niin melkein jokainen sanoo, että Mieto. Sitten kysytään, että kuka voitti sen hiihdon, niin sitten meneekin sormi suuhun, että kuka se nyt oli. Eli niin kuin häviäjä muistetaan, yleensä voittajat muistetaan paremmin, mutta tässä muistetaan häviäjä. Eli jokainen osaa vastata Juha Mieto, kun kysytään, että kuka hävisi 100%, mutta sitten kun kysytään, että kuka sen hiihdon voitti, niin sitten menee aika omalle sormi suuhun. Eli nämä on mielenkiintoisia juttuja. Petri Hourula, Taimesta tulee taas niin sanottu maanpinnassa. Ari Korvo sanoi, että hommas, mutta ei sitä kysytty Ari Korvo. Mä kerroin sulle tämän tietynlaisen, ja voiko tätä paradoksiksi sanoa vai mikä tämä on. Mä tietynlaisen logiikan tässä. Ei ole ollut Ari Korva kysymys tämä. Kuka Ari Korva tuli hiihdossa silloin 3. Kuka otti pronssia? Sen voit googlettaa, kun sulla kyytejä käsi, niin oot tähän aikaan vielä. Mutta joo, yleensä voittajat muistetaan, mutta tuossa tilanteessa muistetaan häviäjä, että tämä on mielenkiintoista kyllä. Mä en viitti Sukevan Sulttaan juttuja lukea, jokainen voi itse lukea tästä. Mutta joo, mielenkiintoisia juttuja noin on. Omalla tavallaan tuossa jääkiekossa ja jalkapallossakin on semmoinen vika. Eli mikä mua omalla tavallaan niin aina ihmetyttää, että jos me puhutaan vaikka jalkapallosta, niin monesti syöttäjä on isommassa osassa kuin itse maalintekijä, mutta kuitenkin sitä maalintekijää hehkutetaan. Eli syöttäjä voi jallittaa 3-4 ukkoa ja syöttää maalille, josta joku pistää pallon sisään. Niin ainut mikä muistetaan se, kuka sen pallon pisti sisään. Ja joskus jopa 3. syöttäjä on hyvin tärkeässä osassa. Eli nämä on näitä. Sama on jääkiekossa, vaikka nyt tilastoihin merkitään, että joku syötti, mutta lehdistö ja selostajat hehkuttaa maalintekijää. Jossain pelissä niin sama henkilö on syöttänyt vaikka 3-4 maalia, niin silti vaan hehkutetaan niitä maalintekijöitä. Eikö se ole aika perversi tapa ajatella? Eli siinä mielessä toi Miedon hopeatilan julistaminen tuntuu vähän oudolta kyllä. Koska ainahan hiihdossa jollain erolla hävitään. Pekka Vesala sanoi, että hehkutetaanko maalivahtia. Mä muistan Pekka Vesala semmoisenkin ajan, kun Urpo Ylönen oli maalilla, niin kyllä sitä hehkutettiin. Vaikka Venäjä voitti 7-0, niin silti maalivahtia hehkutettiin, kun se oli torjunut
toiset 7 maalilaukausta. Mutta Urpo ylöstä Petri Houra hehkutettiin, vaikka Neuvostoliitto iski maaleja verkot töttöröille, niin Urpo ylöstä hehkutettiin silti. Eli entisaikaan joo, en mä tiedä nykypäivänä enää. No omalla tavalla sitten kun NHL-uutisia tulee, niin siellähän kehutaan maalivahtia, mutta mä en tiedä Suomi-kiekossa. Joo, syöttäjien osuutta pitäisi enemmän niin kuin ehkä mainostaa. Se on hyvin merkittävä noissa monissa maaleissa. Harva pelaaja yksin tulee toisesta päädystä ja tekee maalin. Toki niitäkin on ollut, mutta se on harvinaisempaa. Aina se vaatii syöttäjä ja joku pelaaja niin kuin hyvin merkittävässä osassa. Petsen 7-1 oli kevyt tappio sen aikaiselle Neuvostoliitolle. Joo. Ja 5-0 pystyi jo maalivahtiin hehkuttaa. Urpo Ylönen piti. Kukas muuten Urpo Ylösen jälkeen tuli? Tuliko Jorma Valtonen? Olisiko ollut näin? Vai menikö se toista? Kumpi oli ensin? Urpo Ylönen vai Jorma Valtonen? Mutta joo, Venäjä vastaan niin riitti, kun ei päästä nyt ihan kaikkiin sisään. Pekka Vesalansa, hyviä puolustajia pitäisi myös hehkuttaa. Niin, niilläkin on kyllä merkitystä, joo. Kyllä. Ja miksei myöskin Pekka Vesala hyviä kentänhoitajia, jotka ajaa sillä koneella, jos on jää hyvässä kunnossa. Sekin monesti unohdetaan. Stig Wetzel. Niin, mä olin katsomassa myös sen pelin muuten silloin. Suomi voitti Tšekkoslovakian ja sitten Stig Wetzel jäi kiinni Efedriinissä ja se tuomittiin 5-0 tappioksi ottelu. Et kyllä se oli pettymys, koska mä olin silloin Helsingin jäähallissa katsomassa sitä peliä ja iloitsin Suomen voitosta. Se oli hienoa, kun Suomi voitti Tšekkoslovakia. Sitten tuli uutinen, eli siellä oli käytetty, tai ainakin väitettiin käytetyn. Vai oliko se niin, että siellä pelattiin sillä tavalla, että Neuvostoliitolta tuli käsky, että nyt täytyy Suomen hävitä tämä ottelu, että tsekit ja Neuvostoliitto pääsee kohtaan. Mä en muista kyllä jatkopelejä, miten ne meni. Olisiko täälläkin jotain koplausta ollut, en tiedä. Ai tuomarit haukutaan aina. Niin, no ne kuuluukin haukut. Zebralle heini. Hoimiestä lähikaupan myyjille suuri vaikutus voittoihin. Niin. Vetäisivät 80-luvun Neuvostoliitto oli aika pitelemättä jääkiekossa. Mutta silloin kun Stig Wetzel kärähti tuosta dopingista, niin oliko sitten siinä myöhemmin Tšekkoslovakia vastaan Neuvostoliitto, että olisiko täällä nyt tullut ylemmältä taholta käsky, että nyt tämä Suomen jatko pitää pysäyttää tähän, että saadaan huippumaat vastakkain. En tiedä. Näissähän voi aina olla salaliittoteorioita. Holtman, muistaako runnari niitä aikoja, kun Neuvostoliitto pelasi Kanadaa vastaan Kanadassa 70-luvulla? Mä sanoisin näin, että mä en ole niin aktiivisesti seurannut tuota jääkiekkoa, että jonkun matsin mä oon käynyt katsoa, eli se Tšekkoslovakia ja Suomi-ottelus olin silloin aikoinaan, mutta en mä noita sen tarkemmin muista noita peliä, kun ei toi jääkiekko ole silleen ollut oikein mun juttu. Jotain tietysti on käynyt katsomassa, mutta eli tuon maaottelun mä oon käynyt katsoa, tai MM-kisathan ne oli, ja sitten aikoinaan Helsingin jäähallissa oli HIFK Ilves-ottelu, ja me huudettiin niin lujaa, että me täytti ulos sieltä, että silloin ei saanut huutaa jääkiekko-ottelussa. Nykyisin siellä on Torvetsoa ja kaikki muutkin, mutta se oli jotain 70-lukua, niin ei saanut huutaa Helsingin jäähallissa, lensi ulos sieltä. Se oli kyllä semmoinen hautajaisseurue siihen aikaan jääkiekko-ottelu, että muutama tunnekuva huolimatta, jos vähän enemmän huusi, niin ulos lensi jäähallista.
Joo, eli siellä on tullut 70-luvulla katsottua toi niin, HIFK Ilves-ottelu. Nyt mä kävin sitten katsomaan tuossa Nokia-areenalla tuon Tappara HIFK. Eli mä olen katsonut elämässäni 2 HIFK-ottelua, että tää on. En kyllä muista, miten silloin päättyi Ilves HIFK. Mehän lennettiin ulos sieltä, niin ei muistikuvaa. Mutta Tappara nyt voitti HIFKiä, mä sain tulosvedon kiinni, niin sehän on melkein siinä. Mä en tiedä, kyllä se mun jääkiekko-uralla melkein riittää, että mä oon kattonut Ilves HIFK-matsin 70-luvulla ja sitten muistaakseni se oli 70-luku ja sitten tuossa muutama vuosi takaperin Tappara HIFK-ottelu ja sitten mä olin katsomassa sen Tsekit Suomi jääkiekko-ottelu aikoina, missä oli tää doping-käry. Että ehkä siinä on mun uralla ja nyt mä ajattelen, että joku kerta käyn, jos Jokerit nousee, tai Eemeli kun Jokerit nousee, niin käyn ehkä Jokereiden matsin katsomassa. Niin eikö siinä ole yhdelle ihmiselle ihan tarpeeksi jääkiekkoa? Ja jalkapallouttelussa mä oon katsonut paljon näitä alemmassa Kontulan pelejä, mä oon ehkä eniten katsonut ja Fimpan toiseksi eniten. Ja sitten Espanjasta tuli käytyä Malakan kotipeli katsomassa. Eli onhan siinä sitäkin jo jonkun verran. Minä vuonna tuli olutmyynti jääkiekkopeleihin? En kyllä tiedä. Mä veikkaan 90-luku eli lamavuosia, koska silloin olisi voinut olettaa, että tarvittiin jotain nostetta jääkiekkopeleihin. Mutta veikataan 90-luku, en tiedä. Mutta mun täytyy kyllä rupea nyt kohta syömään. Tuossa on broileria. Broileri heittää airfryeriin vähän ja ottaa tosta tummapyöriä. Nämä on melkein sulanut, mutta mä laitan tämänkin airfryeriin, niin saan tätä gluteenitonta leipää. Ja vähän niin broileria kylkeen. Ja sit pitää miettiä jo tossa niin kun miten mä saan asetettua tuon puuilon ilmaisen makkaran tälle päivälle ja kuntosalit. Et onhan tässä projekteja. Ai Seppo sanoi, että nyt ei voi lopettaa. No Seppo, nyt lopetetaan ja keskityt työntekoon, niin jaksat sitten viikonloppuna örveltää. Tai vänkätä, miten nyt haluatkin tehdä. Mutta joo, sainhan mä tämän lähetyksen lähteä tällä puhelimella. Ja kiitos kaikille ja mukavaa, erittäin mukavaa viikonloppua. Itsellä menee ulkoillessa ja kuntosalilla ja tämmöistä perinteistä viikonloppua. Ja katsotaan nyt, toivottavasti ei jäädy noi tiet. Mun pitäisi laittaa talvikengät jalkaan nastoille, se on raskasta elämää se. Mutta joo, kiitos kaikille ja muistakaa yläpeukkui, 2-1 on nyt ja jälkikatsojat voi sitten vielä parantaa tilastoja. Mutta kiitos kaikille ja olen pahoillani.